Tervetuloa seuraamaan ensimmäistä jaksoa NHL 26 Guanaa liveä. Eli tämän sarjan idea on, että mä pelaan NHL 26 online-pelejä, samalla vastailen teidän kysymyksiin semmoisen parin tunnin ajan. Ja sit mä keksin aina aiheita per joka jakso, missä me voidaan puhua lähtökohtaisesti aina jääkiekosta, mutta kaikesta muustakin, mitä tapahtuu. Tää sarja tulee menee hutin tilalle, koska mulla ei ole aikaa vaan pelaa huttia. Pitää rakentaa se oma jengi siellä ja siinä on niin vaikea pysyä messissä, että mä kokeilen tätä online-versusta. Ja jos jengi tykkää tästä, niin tää jatkuu. Eli jos te tykkäätte tästä sarjasta, niin kertokaa se sitten chatissa ja kommenteissa. Mutta mennään asiaan. Tän liven eka puheenaihe, niin Toronto Maple Leafs. Mun lempijengi, 4. NHL kautta pelattu. Mitä siellä Torontossa tapahtui? Siis idän konferenssin viimeisenä tällä hetkellä. Kertokaa mulle chatti. Johtuuko se siitä, että Mitch Marner ei ole Torontossa enää? Mistä se johtuu? Mun oma näkemys asialle on se, että pelejen highlightseen katsoneena on, että viime aikoina nyt on ollut ikäviä loukkaantumisia. Maalivahdella varsinkin Stolars on ollut sivussa ja meillä on Primo pelannut aika paljon, nuori äijä. Hildeby. Mä oikein luotan näihin. Eepeli 99 vasta suoraan. Sitten hyökkäys niin kärjestä kyllä suorittaa. Siis Tavares suorittaa mun mielestä paremmin kuin ikinä. Mun mielestä Nylander on aivan tikissä. Matthews on pelannut vähän keskinkertaisesti, mutta sitten samaan aikaan, sehän on tällä hetkellä loukkaantuneena, mutta samaan aikaan Matthews on omiin pelannut tosi hyvin ja se johtaa NHL:n plus-miinusta, tai NHL:n Toronton plus-miinusta. Eli silleen niinku Hetkinen, täällä ollaan heti. Nyt on yhtä hädästää Toronto puolustus kuin tuolla Hierolla puolella. Ja Matthews on se. Lehti pelaa, kiva päästä vääntämään. Mä oon pelannut siis 0 online-peliä. Ja Matthews, kattokaa, siellä se on saman tien. Virettä Matthews tarvitaan sinne IRL puolelle, just näin. Mä en oo siis pelannut yhtään online-peliä vielä tässä NRissä muualla kuin hutissa. Niin kiva saada hommat rullaa. Ja katsotaan monta peliä menee, että tulee häviö. Täällä ei ole mitään tekosyä. Hutis voi aina sanoa, että on huonompi jengi kuin viholla, mutta täällä ei ole mitään. Täällä pitää suorittaa. Roi. Mutta yleisesti NHL:n tilanteessa tällä hetkellä, niin onhan kausi on vielä niin nuori. 4/4 ja Maselli vetää ilmaveivi. Tosiaan 3/4 jäljellä. Torontonkin ero, no idähännillä, mutta ero kärkeen, oliko Carolina johti tällä hetkellä, niin on vaan 9 pistettä. Eli sen erohan saa tosi nopeasti kiinni vaan jollain voittoputkella ja 60 peliä kuitenkin jäljellä. Että mä en oo silleen huolissani, mutta. Niin, en tiedä. Mikä oli chatilla 1-10? Mikä on teidän huolestuneisuusasteikko vaikka niinku Torontosta? Kuinka huolestunut te olisitte tällä hetkellä? Mä oon ite jossain puolesvälissä. Kausi on vielä niin nuoria ja vähän ollut loukkeja, niin mä oon aika puolesvälissä. Mut kyllä se nyt näkyy, että Marner ei oo. Ainakin runkosarjassa 100 pistettä 2 sun äijän. 5-9-2-6-7. Ei huolissa. 10-4. 10! Oho! Tolle mä haluaisinkin kuulla perusteluja. Mut juu, näis jäädön näköisesti Roy painaa, mutta ei tää. Mut joo, näissä liveissä mä aina aloitan jollakin keskusteluaiheella, jonka näkee aina titlässä thumbnailissa, ja sitten lähdetään sit juttelemaan avoimesti asioista. Veikkaan, että Toronto vie kapin. Kyllä mäkin uskon Toronto playoffeissa, ja jengi on itse puhunut, että Toronto on aika semmosiin playoffeihin sopeutuva peli. Sori, mut mitä eroa on Torontolla ja Ekillä? Ekiä jaksaa seurata koko kauden. Okei. Kiitos, hävisin juuri 5 eurosta. Ja sieltä aika Toronto vittuilla. Toronto huono alku johtuu loukkaantumista ja menee liikaa maaleja sisään. Aika lailla just näin. Mun mielestä Nylander sai vähän rapaakin haastattelussa, kun Nylander sanoi, että se olisi enemmän huolissaan, jos he tekis maaleja. Että he tekee maaleja, mutta omissa oli liikaa ja se on korjattavissa. Ja mä oon kyllä samaa mieltä. Hyökkäystä ei voi opettaa, puolustusta voi. Pikku koppi sieltä kaverin Dempkolta, terve. Voitte muuten kun mä pelaan, moni aina kysyy, että haluu pelaamaan vastaan, niin nythän teillä on chanssi, hei. Tulkaa hakea online-peliä samaan aikaan kuin minä, niin. Ja Nylander. Ja William Nylander hain Demkolle rällää ylös, mutta ei uppo. Aika floppi ollut toi Maselli. No, Maselli niin. Siis oliko sillä 9,22 peliä, että pelannut ihan
pelannut ihan ok, mutta ehkä mäkin ootin vähän enemmän. Plus-miinuksessa oli kuitenkin plussalla, ja Torontolla ei kuitenkaan kärkiäjien lisäksi niin oikein kukaan ole tehnyt tehoa. Mutta kyllä Toronto tarvii sen Marcellin tehoa, ja siellä on William Nylander, he. Ja mä oon ihan tikissä. Mä oon tässä paljon pelannut, mutta William Nylander, kerron niille. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Matthews ei ole tämän kauden perusteella lähelläkään NRin top 5 sentteriin. Nyt tuli aika kova statementti. Siis, no, totta kai NHL on kova sentteriosasto, mutta kyllä Matthews on niinku itellä. Mä laitan siihen McDavidin, mä laitan siihen McKinnonin ja sit haistellaan sitä Matthewsta. Sitten siinä on Crosby, Matthews, Draisaitl. Celebrini on aivan sairas ollut. Siis Celebrini on varmaan niinku valmein tulokas, mitä mä oon nähnyt NRissä. NRissä niinku moneen vuoteen niin nuorena. Käsittämätöntä, millä tasolla se pelaa niinku ylipäätään. Saako Florida nyt 10 miljoonan uuden... Okay. Saako Florida nyt 10 miljoonan uuden pelaajan ja saako se pelaa playoffeissa, vaikka Barkon pelaisi? Eikö se ole näin, että palkkakatto tulee nyt voimaan playoffeissa? Eikö se tullut tällä kaudella? Että ei voi pelaa palkkakatto yli enää playoffeissa. Onneksi. Se oli joko tällä kaudella tai sitten tuli ensi kaudella. En tiedä, onko kuinka floppi, kun miestä heitellään joka pelin jälkeen ykköskentästä 3 ja 4 ja sieltä taas ylemmäs. Mä oon samaa mieltä. Marcellilla pitäisi saada semmonen tasaisempi rooli. Mä tykkäsin siitä tosi paljon kakkosessa sen Tavareksen kanssa. Mun mielestä siinä suoritti hyvin. Ja mä oon ehkä vähän enemmän halunnut nähdä sitä sen Matthewsenkin kanssa. Ei Torontolla oo niin kuin tommosia pelirakentajia. Äkissä. Toihan on tosi Pirkka Marner, toi Marcel, niinku pelityyliltään. Se on tosi Marnerin sen pelitapa, mut vaan niinku paljon huonompi. Paska pelaa, kiitos. Onks Nyli pelannut hyvin Irlannissa? Nylander ja Tavares on kantanut Torontoa tällä kaudella hyökkäyspäähän. Siis Tavareksillakin mä annoin ihan sikana runtuun, mutta oikeasti viimeiset 2 vuotta se miten se äijä on niinku parantanut sen pelin tasoa, niin on ollut ihan sairasta. Se on palannut vähän niinku sille tasolle, missä se oli silloin Toronton alkuaikoina ja Islandersissa. Se näytti jo, mä oikeasti jo luulin pari kautta sitten, että nyt niinku Tavareksen uraan semmonen downfall lähtee. Ja pikku Joshua on se. Ja pisteet rupee putoa, mutta ei näin. Ja otti vielä semmosen discountin Torontoon, että täytyy kiittää. Mut Torontosta vielä, niin en... Niin kuin mä sanoin, huolestuneisuusasteikko on aika lailla puolesta välissä. Tarvitaan Stolars takas, tarvitaan Tanevon loukissa. Matthews loukissa, Knaiskin taitaa olla tällä hetkellä loukissa. Tarvitaan ukot takaisin ja sit kattoo miten menee. Edelleen 9 pistet idän kärjestä. Matthews on yliarvostettu. Älkää nyt jauhako, hei. Mitä silloin hyvän vedon lisäksi tarjota? Katoa playoffeissa aina. Mitä silloin hyvän vedon lisäksi tarjota? Ei voi olla nois pihalla. Matthews oli pari vuotta sitten selkeääänestyksessä. Tosi hyvä pelaa omiin. Ihan törkeen hyvä rytmittää peliä. Käsittämättömän taitava kiekon kanssa. Mä haluaisin enemmän semmoista tiettyä playmakingia Matthewsille, mutta kyllä se osaa senkin. Matthewsilla on mun mielestä isoin ongelma sen pelissä semmonen tietty luonne, että se tykkää vähän niinku roikkua siellä pelin ulkopuolella. Että se tykkää olla aina siellä ihan peli ytimessä. Toronto NHL IFK, hetkinen. No IFK:lla, jos liigasta puhutaan, niin IFK:lla on kyllä, täytyy sanoa, että niin menee ihan täysin. Niillä on ihan liigaa loukkeja tällä hetkellä. Puhu Hifkistä. Mitä Hifkistä on sanottavaa? Mä rakastan Olli Jokista, mun mielipide ei vaihdu. Mun mielipide siitä ei vaihdu, vaikka Hifkillä on joku 1 miljoona C-junnua siellä laskissa. Tiedätkö ei se niinku... Kuka tahansa liigajengi saatat niin paljon budjetista pois, mitä niillä on loukkaantuneista tällä hetkellä. Joka ikinen joukko olisi liigahännillä. Ei mun mielestä Hifkistä ole mitään muuta sanottavaa. MP Jack Eichel. Tykkään. Oma lemppari... Ei ole lempiraitin pelaaja, se on Nylander, mutta yksi mun lemppariraitin äijä. Mä tykkään siitä sen luistelutyylistä selkä suorana. Se on vähän niinku... Eichelissa on tosi paljon samaa mitä Matthewsissa on, mutta vaan niinku raitin puolella. Mutta Eichel on vaan sitten enemmän semmonen hyökkäyspää. Ehkä vähän monipuolisempi hyökkäyspää ja Matthews on sitten monipuolisempi vähän niinku ympäri kenttä. Nylander paino. Toronto tikis 4-0.
4-0 kentällä. NHL 4 huonota pelaajaa. Mikä kysymys? Nyt heitit paha. Kertokaa chatti, NHL huonoimpia pelaajia. Cody Ceesay, siinä on aina yksi, jonka mä heitän. Se on aivan kauhea. Se tienaa vielä 4 milliä kaudessa. Siis siinä on niinku, mä en ymmärrä. Vuodesta toiseen Cody Ceesaylla on jotain joukkoja, joka maksaa sille. Mä katsoin sitä vielä muutama kauden Torontoskin, niin en mä niinku... Ei se siitä niinku parantunut yhtään ja Kings maksaa sille 4 milliä. Se on ihan käsittämätöntä. Marner tilastollisesti paljon parempi kuin Matthews. Siis kyllä Marnerissa oli Marrero aina oli mun niinku vähiten lempipelaaja ehkä sitä Toronton koresta. Mulla oli 2-3, mä tykkäsin Marnerista tosi paljon, mutta sit se kyllä lässähti mulla aika nopeasti. Mut kyllä mä siitä silti tykkäsin, kun se oli Torontossa. Ehkä mä oon Marnerissa semmonen niinku tietty... Ehkä semmonen tietty kiukutteluasenne jotenkin äänestä. Mä en tykännyt se olemuksesta, tai siitä niinku... Junnut sanoo nykyään aura, miltä siitä paistoi niinku pelistä. Tietyllä tavalla. Ja Marnerhan... Jengi sanoi, että Marner hävisi playoffeissa, mutta Marnerin aikaan Torontossa, niin Marnerhan taisi johtaa. Se oli tosi tiukka kuitenkin, mutta Marner taisi johtaa Torontoa niinku noita kärkipelaajia pisteissä. Tai Toronton pistepörssissä. En mä nyt silleen halua sanoa, että se hävisi isoina hetkinä, koska se on ollut vähän ongelma kaikilla, mutta... Tuntuu, että sekin vähän... Kun oli pelit kovempia, niin Marner oli huonoimmilla. Niin kuin se on ollut kaikilla. Miinus ehkä, mä tiedän, että se ei enää pisteissä, mutta Nylanderista mulla ei jää yhtään semmoista fiilistä, että se häviää niin tärkeällä hetkellä. Voidaan ihan loistava argumentti tällä hetkellä, että Nylander on Toronton paras pelaaja. Jos chatin pitäisi ottaa tällä hetkellä teidän joukkoja, se William Nylander vai Auston Matthews, kumman te ottaisitte? Kumpi on teidän mielestä parempi pelaaja? Kumpi on parempi jääkiekkoilija? Molemmat 100% terveenä, kokonainen kausi. Mikä ikinä skenaario onkaan. Otatteko William Nylanderin vai Auston Matthews? No NRissäkin nykyään sama overall, 93 molemmat. Kyllä mä vielä ottaisin Matthewsin niinku overall-pelaajana, mutta se rupee... Nylander on Toronton monipuolisin pelaaja hyökkäyssuuntaan ja paras pelaaja hyökkäyspäässä. Kyllä mä Matthewsin vielä niin ylipäätään yleisesti ottaisin. Mutta se on 50-50. Nyli heittämällä. Okei, tuli itse asiassa todella paljon nyliä. Todella paljon nyliä. Ei, nyt ei puhuttu mistään loukeasta. Nyt puhuttiin siitä, jos molemmat on terveen. Nyt haisee vähän, että jengillä on tämmönen... Niinku viime aikojen bias tässä päällä. Matthews on vähän hiljaisempi kausi loukis tällä hetkellä. Nyli painaa pikku toe dragia rystyt kattoo, tiiäksä. Jengi hypettää Nyli. Nylin Toronton paras pelaaja. No siis mä hyväksyn ton mielipiteen kyllä. En mä sano, että sä oot väärässä. Mun mielestä se on silti Matthews, mutta... Kyllä pelkästään hyökkäyspäähän, niin Nylander on paras. Siitä on 2 kautta, kun Matthews teki 70 maalia, oli serkkiäänestyksessä, kun ei se niinku... Niin, jengi unohtaa nopeasti. Mikä sun NHL:n unelmakenttä? Tää on hyvä kysymys. No heitetään vaan niinku nykyisistä pelaajista tällä hetkellä. Heitetään niinku ihan niinku tämän päivän lempikenttä tällä hetkellä. Ketkä suorittaa tällä hetkellä. Kyllä sanotaan vielä, että ei Toronto ei, koska mulla olisi Nylander ja Matthews siinä. Otetaan Toronto ulkopuolelta. Mä otan Sidney Crosby sen sentteriksi. Ihan täydellinen sentteri. Peli-IQ, peli-äly-IQ, paras pelaaja, ketä mä oon ikinä nähnyt. Datsukin lisäksi sit me heitetään siihen. Me tarvitaan maalintekijä. Raitin maalintekijä tarvitaan. Mä sanoin, että Pasta kantaa Bostonia vuodesta toiseen. Sille ei oikein jeesi sinne hyökkäyssuuntaan, paitsi Geeki tällä kaudella. Mitäkään sille tapahtuu. Ota Pastan siihen, niin... Sitten joku semmonen työhevonen sen toiseen laitaan. Joku, joka tekee duunia, pystyy tekemään tehoja. On tarpeeksi fiksu pelaaja, osaa pelaa Crosby ja Pastan kanssa, ketä me heitettäisiin siihen. Se on aika vaikea. Matthew Tkachuk tuli mieleen. Mä en kyllä silleen tykkää siitä pelaajana ehkä niin paljon, mutta sanotaan nyt se, kun se tuli mieleen ja sitten pakkipari, niin... No Scheiffer on tiikäs tällä hetkellä. Otetaan Scheiffer siihen ja sit otetaan Cale Makar ja maaliin toi
Shesterkin. Siinä niinku fiiliksellä tämän päivän kentällinen. Paljon kommentteja. Venää, mä yritän poimia täältä. Nylander, koska laita hyökkää. Mielenkiintoinen. Laittaisi Bedardin keskelle. Bedard on ottanut ihan törkeän isoja steppejä tälle kaudelle. Tällä kaudella Bedard on näyttänyt, mitä siltä on odotettu IRL:ssä. Yksi erä muuten aikaa. Me johdetaan 4-1. Otetaan naulataan tääkin peli tästä näin. Mun eka online versus peli tässä NRissä. Ja Matthews, ei! Matthews, noista pitää painaa. Hyvä paine. Takas Matthewsille ja Todregille. Nylander. Saipalla tällä hetkellä vaikeuksia joukkuehengen kanssa. Selittää ton 4 ottelun tappioputken. No siis liigasta niin... En mä usko, että Saipalla on silleen kauhean iso hätä. Mut niinku... Liigassa on nyt isoin puheenaihe on se yhtiökokous, mikä niillä on. Eikö se ole tällä viikolla, missä ne äänestää sen liigan tulevaisuudesta? Siitä millä formaatilla se homma pyörii. Multa on paljon kysytty tästä. Mä haluaisin itse sen 10-10. Mä haluaisin 2 kilpailukykyistä lätkäsarjaa Suomeen, ja mä en usko, että se on mahdollista muulla kuin 10-10. Se voi olla 12-10 mahdollista, mutta mä en halua mitään 14-10. Siinä on taas liikaa jengejä Suomen kokoiseen maahan. En mä usko, että sen saa pyöriä. 2 ammattitason lätkäsarjaa Suomeen sille. Mä haluaisin itse nähdä se 10-10. Mut katsotaan mitä tapahtuu. Nyt on ollut kas puhetta siitä, että se voisi olla jopa niinku 14-10, että tässä on niinku... En tiedä mitä tapahtuu. Se on jännä, kun liigan isot seurat ja pienet seurat haluaa niin eri asioita, joka on ymmärrettävää. Toiset saa hallille 10 000 ihmistä per peli, vähän vajaa, ja toiset saa sen 2-3. Miksi lopetit hutin? Ei oo vaan aikaa. Eli se on niinku idea tässä. Se on niinku idea tässä sarjassa, että tää on 2 tuntia viikossa. Mä pelailen online versus, sit vastailen teidän kysymyksiin. Vähän ehkä saman tyyliin, mitä oli hutissa. Mut sitten mun ei tarvitse pelaa huttiin sitä 20 tuntia viikossa, että mä et siinä pysyy jengin kasauksessa kärryillä ja näin. Tää online versus on hyvä, tänne voi tulla vaan pelailemaan. Ja kuitenkin mä en halua luopua tästä NHL Onlinein pelaamista. Kyllä mä haluan silti. Tää on mulle tärkeä olla hyvä NRissä. Jos mä pelaisin pelkkää Bea Prote franchisea, niin siinä ei kestäisi kauaa, kun mä oikeasti voittais ketään. Et kyllä pitää tää tatsi päällä. Komeet viikset, kiitos. Suomen hienoin jäähalli. Kyllä mä sen Hartwallin heittäisin. Nokia on ehkä modernimpi, mutta Hartwallissa on fiilistä. Tai anteeksi, Veikkaus-areena nykyään. Tuleekohan ennen joulua 25 striimi? Tuskin. Ellette te nyt 25 000 tilaa ja saa saman tien täyteen. Mutta... Riittääkö Kespoolla sun mielestä 10 sarjan? Kilpailullisesti kyllä, mutta taloudellisesti. Niin, no Espoon pitää siffaa se talous. Sehän tossa on. Se on ihan käsittämätöntä, mitä me ei Espoossa saada niinku kunnon tai niinku hommaa pyörimään silleen. Taloudellisesti kannattavaksi. Tää on Suomen toiseksi isoin kaupunki. Täällä on lätkä-ihmisiä. Espoon juniorit on niin... Siitä asti kun... Mä oon ite ollut skidi, niin Suomen parhaita niinku junioreissa, juniorituotannossa. Mikä siinä on, että ei saada niinku... taloudellisesti pyörivää liigajoukkoa, eikä kiinnostaisi jengiä. Se on sääli. Mut se on prosessi. Kiekko Espookin on uusi jengiä. Ja näin poispäin, mutta... Vastaus sun kysymykseen on, että... Vastaus sun kysymykseen on, että mun mielestä pitäisi riittää, koska niin kuin sanoin, täällä on väkeä ja mielestäni Espoo ansaitsisi niin kuin olla siinä 10 kärjen sarjassa. Mutta senkin takia mä haluaisin se 10-10 liigan, että vaikka sä putoisit sinne toiseen liigaan, että se ei ole mikään katastrofi, että se pyörisi silti niin kuin ammattimaisesti ja että sitä olisi kiinnostava seuraa. Koska eihän tällä hetkellä Mestistä, kuinka moni teistä seuraa Mestistä? Ei varmaan kauhean moni. Ainoat Mestispelit, mitä mä katon, on silloin, kun friendi Jimi Rönkkönen on pelaamassa ja kutsuu mut peliin tyylisesti, tiedätkö? En mä niinku muuta. Mistä Matthews. Kattokaa kun Matthews taiteilee. Ja taiteilee. On! On nopea. 43 sekkaa. No niin, nyt otetaan tiukka puolustus tähän näin. Tää peli oli kyllä 4-0 eka erä ja sit ollaan läpsytelty. Mut tää riittää voitto. Matthews ei.
Tää on kyllä 2 maalin peli 30 sekkaa jäljellä. Otetaan fokus tähän näin. Näin, sieltä Ekman Larsson. Jes. Ja sitten mennään toiseen suuntaan. Aselli. Tavares. Johnny T. On nättiä. Moves like Tavares. Kerro sun lapsuudesta. Oh my god. Nyt mennään herkille. Mulla tulee videomuodosta, niin muuttuu noin mun jutut aika paljon ja mä tuun enemmän kertoa itsestäni sit niissä, et en mä nyt ihan kaikkea avaa, mutta lätkä on aina ollut mun elämää, mä aloitin lätkän 4-vuotiaana. EP:ssä kiekkokoulussa. Miten mä nyt selitän itsestä? Sitten rupesin pelaa pleikkaria, Pleikka 2 sai silloin porukoilta ja joka NR omistettu NR 07 asti ja sit mun elämä oli sit vaan sitä, että koulusta kotiin, ulkojäät, lätkätreenit, pelasi pleikkaa. Sitä se oli. Siis mun koko elämä oli sitä niinku oikeasti yli 10 vuotta. Että en mä nyt enempää mun lapsuudesta, vaan edelleen mä tulevaisuuden videoissa niin voidaan avata tätä, koska toi on aika iso tommonen suovaa puhuu sun koko lapsuus läpi. Mutta, hei! Mun ensimmäinen online-peli, ensimmäinen voitto, Toronto dominoi. Milläs joukkueella mennään pelaa seuraavaksi? Joku muuten kysyy, hei, mennään pelaa Coloradolla. Colorado tällä hetkellä NHL:n paras joukkue. Oikeasti. Viime vuonna playoffeihin mentäessä Colorado oli aivan tikissä. Ne on jatkanut nyt vähän niinku tämän runkosarjan alkuun siitä, mistä ne jäi. Colorado oli ennen playoffeja viime vuonna mun Stanley Cup-suosikki. Moni varmaan muistaakin. Mutta playoffeissa sit suli jotenkin ihan täysin Dallasia vastaan. Mutta niinku Colorado rosterilta on vaan niinku niin moderni jengi, että vaikea tulee olemaan voittaa tänä vuonna, jos jengi pysyy terveenä. Siis se on ihan käsittämätöntä, mulla on nyt tässä NRistä Makar ja Girardin hyökkäys, kun ne on niin nopeita, mutta siis Natchez, McKinnon, Makar, Girard, ylipäätään Lehkonen, Rouhii tuolla Nelson. Siellä on niin paljon luisteluvoimaa sit miksattuna semmoiseen kokemukseen, että pitää kyllä muiden jengien lännes varoa. Ja Blackwood ja Wedgwood on molemmat. No Blackwoodihan on loukissa tällä hetkellä, mutta Wedgwood on ihan NHL:n jopa paras maalivahti tällä hetkellä. Niin kuin ihan nykyformiltaan, niin top 3 ainakin. Tulee olemaan vaikea voittaa Colorado, ollut ylivoimaisesti vakuuttavin jengi NHL:ssä. MPKK, en oo ikinä sytyttänyt. Mulle liigasta, siis tässä on liigan ongelma mulle. Liigas on puolet joukkueita, jotka on niinku sitä samaa harmaata massaa mulle. On ne jengit, mitkä kiinnostaa, totta kai itelle Espoo. Sitten on nämä isot. On Tappara, Kärpät, on Jokerit, sit kun on liigas, IFKI, Ilves, TPS. Mut sit on näitä, tiedätkö, Sportti, KK, Jukurit, no Saipaa jotain välimallia. Mut niinku, ei noin niinku... Niin, ei mulla mitään mielipidettä, kun ei vaan kiinnosta. Ei oo kiinnostanut. Ei oo kiinnostanut tarpeeksi. Noniin, ja sit mennään. Onko Edmonton Oilers vastassa? Mutta tämä meinaa. Siis NRissä tappaa nopeus, IRL:ssä niin kuin tässä pelissäkin. Tää Coloradohan on paras joukkue versuksessa tässä pelissä. Tää on ihan käsittämätön toi. Makari laitat tonne hyökkäykseen, niin kyllä homma rokkaa niin sanotusti. Brent Burns, Lehkonen, McKinnon, kattokaa kun se tanssii siellä. Se on kiekko. Ja Rottanahka menee sen seinille. Mikäs seuraava kysymys? Mikä on paras liigajengi? Totta kai mä sanon Espoo ite. Kyllä mulla on niinku... Tänä päivänä törkeä hauskaa seuraa liigaa oikeasti, kun on se oma jengi siellä. Mut kyllä mulla oli niinku monta vuotta, kun ei käytännössä seurannut ollenkaan, kun ei ollut Espoossa sitä jengiä. Mutta tällä hetkellä. Tällä hetkellä niin Espoo ja Kausaritkin löytyy. Onko Ouvin vikavuosi? No kyllä se vielä tehoi tekee. Eihän siitä ole kuin vajaa viikko, kun se teki hatun lisää, että... Vaikea sanoa. Mä luulen, että Ovechkin haluaa itse saada sen 1000 maalia täyteen. Mä luulen niin. Ei kyllä, no itse asiassa nyt mä otan kyllä sanat takaisin. Ei sillä kyllä siihen riitä. Mitä se tarvitsisi joku 90 kaappia? Ei se niin kauan pelaa. Tästä on noin Arsi, joo. 4 kenttää Aski.
Mä oon 26-vuotias. Tästä on noin. Kiviranta. Ja Kiviranta. Vetääkö rystyt sisään? Ja Skinner! Moni muuten haukkuu Skinneriä, mutta tällä hetkellä... No ei oo pelannut tykkikautta, mutta mä kävin kattoon noit maalivahtien tilastoja, niin Skinnerilla oli kuitenkin 3 maalia yli niinku torjuttu. Tällä kaudella. Et jos sä oot torjunut 3 maalia yli maali odottamaan tällä kaudella, niin en mä nyt sano, että Edmonton on niinku paskaa maalivahtipeliä saanut. Edmontonkin aina aloittaa tämän alkukauden jotenkin tosi huonosti. Sitten ne parantaa sen jälkeen paljon. Paljon aina. Et sen siitä laittamassa. Mulla on äijä ja sit mennään kato. Nathan McKinnon toiseen suuntaan. Nykyinen pistepörssi kärki NHL. 37 pistettä. Ei pysty estämään, paitsi Stuart Skinner. Hetkinen, ollaanko kaikki? Tämmöstä veskapeliä kun Skinneri sais IRL:ssä ja iso seteli. Brent Burns. McKinnon ja laittaa sinne. Hyvää päivää kaikille. Ja Late. Aina. Late tulee aina isolla setelillä niinku ilmoittaa itsensä paikalle. Kiitos paljon 10 eurosta. Come on, Late. Loistava kysymys. MP Juuso Saros kaupataan. No siitä en tiedä. Siitä en tiedä kaupataanko se. Mun mielestä pitäisi kaupata. Yksi puheenaihe, mistä mä haluaisin puhua tässä livesteille, on Suomen maalivahtitilanne. Siis mä kävin katsoa tällä kaudella suomalaisia NHL-maalivahteja. Oliko niitä 7 pelannut? Kellään ei ole yli 90%. Lukkosella oli paras. 6 peliä kuin 8-9 ja jotain. Kuka on meidän ykkösveskari olympialaisia? Pitääkö olla huolissaan suomalaisista maalivahdeista? Ehkä vähän. Mä silti pidän niin kuin Sarosta NHL:n top 5-10 maalivahtina. Mun mielestä se menee johonkin siihen väliin tällä hetkellä. Mutta se Nashville on vaan niin käsittämättömän paska jengi. Että mä oon kyllä sitä mieltä, että sinne voi laittaa vähän niin kuin kenet vaan, niin homma ei toimi. Mutta sit samaan aikaan, kun sä katot, mitä Shesterkin tekee Rangersissa. Mun mielestä Shesterkin on pelannut ihan törkeä hyvin. Et sä voi niinku semmosessa jengissä kuin Rangers, niin se 91%, mikä silloin sekin on torjunut aika paljon yli odottaman. Niin et sä voi oikein tehdä enempää, mutta Saros on torjunut alle odottaman, tilastot vähän läkkää. Joukkoja NHL vanhin. En tiedä, onko täsmälleen, mutta siltä ainakin tuntuu. Niin. Mä olisin nähdä Saroksen jossain muualla kyllä. Katakis, mitä eläintä tee? Päijän kyllä ihan hädässä. Ja Makari. On kaunista. On kaunista. Cale Makar. Ja vetääkö räpylällä? No vetäähän se, Cale Makar. Mut joo, sit niinku, jos puhutaan muista veskareista sit Saroksen lisäksi, niin Luukkonen ei oo ura oikein lähtenyt missään vaiheessa semmoiseen lentoon, kun olisi aatellut. Senkin pitäisi varmaan päästä pois sieltä Buffalosta. Lankinen pelannut vähän heikon kauden Vancouverissa. Eihän Suomella Korpisalo, suomalaisia ykkösveskoja ei vaan enää oikein oo. Eikä se kuulu Edmontonin alkukauden rutiiniin. Niin se, ettei voita pelejä, se on totta. Vuodesta pöytään, sit sun superjengistä jää uupumaan Kaprizov. Niin se minkä mä tein. Joo, no joo. Mä hyväksyn ton. Kyllä mä sitäkin mietin, mutta mä yritin rakentaa joukkuetta, eikä vaan parhaita pelaajia. Kuka muu on sun mielestä seuraava mahdollinen NHL-pelaaja, joka pääsee 1000 maaliin? Mä sanoisin, että... Niin no hemmetti, Matthews olisi ollut helppo, mutta kun se on vähän, se liike on ollut huonompaa nyt niin kuin 2 viime kautta. Loukkei tulee, niin en mä ehkä enää sanoisi Matthewsta. Oisko se joku näistä nuorista? Oisko se jopa Berardi sitten? Mutta mä en usko, että sitä Ovechkinin, kukaan nykypelaajista eri kuin Ovechkinin ennätystä. Siinä on nyt rehellinen vastaan. Matthewshan oli Matthews, mitä ekat 5-6 kautta, niin sillähän oli NHL-historian niin paras maalitahto. Unpopular opinion. Matthews ainut pelaaja tällä hetkellä NRisellä on mahisrekko Ovechkinin ennätyksessä, pysyy vireästi terveenä. No niin kuin mä oon samaa mieltä. Mutta toi on tosi iso toi on tosi iso what if. Ja sit niitä terveysongelmia, mitä Matthewsilla on ollut, niin mun mielestä se vähän näkyy sen liikkeestä. Tälläkin kaudella, alkukaudestakin tuntuu, että se ei vieläkään oikein kunnolla palautunut.
Joo, en mäkään usko, että Ovechkin. Nykypelaajista Ovechkinia ei ohiteta. Mikäs vika Rangersissa puolustuspäähän? Statsit näyttää hyvältä. En mä Rangersissa puhu puolustuspäähän, mä sanon niinku jenginä. Jenginä siis ihan sontaa. Mitä? Oliks Rangersilla tällä kaudella 7 aikaa kotipeliä, mistä 5 pelissä ne teki 0 maalia? Siis miettikää tuota tilastoa. 7 ensimmäistä kotipeliä, sä oot 5 tehnyt 0 maalia. Mitä sä voit veskari tehdä siellä pöntössä? Siis oikeesti. Mut joo, se voi olla, että Rangers puolustaa kyllä paremmin kuin Nashville, ettei sen puoleen. Kyllä se on fakta, että Saroksen pitää saada enemmän kiekkoa kiinni. Ei se. Kyllä mä niinku veskarina tiedän, kuinka vaikea se on huonossa jengissä. NHL-taso äijii tohon vastaan. Ei se helppoa oo. Se joukkue tekee niin paljon. Ja totta kai kaikki tilastotkin näyttää paremmalta, kun sä pelat paremmassa jengissä. Noniin, Makar. Sitten, siis toi Makar on ihan sairas siis. Mun mielestä tän NHL paras. Jos sä laitat ton hyökkäämään, niin tän NHL paras pelaaja. Tai NHL 26. Niinku tonkin takia pelkästään, että aina kun se on 0 energiaa, se saa ne takas täyteen. Se on se käsittämätön X-faktori. Draisaitl aloitti uran playmakerina, niin antoi tasoitusta ekat vuodet. Joo, Draisaitl on kyllä seksi kanssa. Celebrini tulee olemaan sairas pelaaja. Celebrini on nyt jo sairas pelaaja. Celebrinissä on vähän sama, mitä Crosbys oli silloin nuorena. Tosi nuorena on tosi niinku semmonen monipuolinen valmis pelaaja. Myllys olympialaisia. Onko Jarmo Myllys? Huhhuh. 95. Never forget, ennen syntynyt. Niin kauan kuin JT Miller on Rangersissa, se ei kannu nouse. Kumman uskot nousemaan paremmaksi pelaajaksi? Bedard vai Celebrini? Sitä Ovechkin Crosby vertausta on vähän niinku heitetty tosta, tai noistakin kahdesta. Niin ei se niinku... Kyllä mä Celebrini sanon. Mä tykkään monipuolisista pelaajista. Oi, Brent Burns. Ja Late! Hyppi, iso kiitos Late. Let's go. Kuka voittaa Calderin? Mä vastaan Late sulle ihan kohta. Iso kiitos taas isosta setelistä. Yhteispelaajien katkesi. Niin, hei, eka chatille kysymys. Kumpi teidän mielestä tulee olemaan parempi? Celebrini vai Bedardi? Kyllä mä Celebrini ottaisin omaan jengiin. Mä tiedän jotenkin paremmin, luotettavammin, mitä Celebrinistä saa. Bedard on ehkä enemmän mulle vieläkin semmonen niinku maalintekijä. Mä tiedän, mäkin kuuntelen nyt kaikkia podcasteja, missä puhutaan, että Bedard on pelannut hyvin molempiin suuntiin, mutta en mä niinku... Celebrinistä tulee niin luonnosta. Mä dikkaan Celebrinistä ite enemmän. Mut täytyy kyllä Bedardista sanoa, että se ranne niinku on niinku ihan niinku hävyttömän seksikäs. Siis se on... Vähän niinku, se tekee vähän sitä toe drag rannet, mitä Matthews toi silloin NRiin, niin se tekee sen vielä jotenkin next levelille. Terve. Mut joo, hei, kuka voittaa Calderin? Kyllä Calder on varmaan pakko olla Late toi Schaefer. Mitä se nyt sanotaan? Tää on Islandersin number 1 pikki. On ollut vakuuttava. Mitä sillä oli? 15 pistet, 20 jotain pelipakki, niin ihan sairasta. Mennään pelaa Floridalla seuraavaksi. Mä tein neljään jengiin kentät tähän liveen. Mä tein Edmontonin, Floridaan ja Coloradoon ja Tampaan. Mennään pelaa Floridalla, ja nyt kun ollaan pelissä, niin mähän saatan nämä Barkovit ja kumppanit. Floridakin on mielenkiintoinen kysymys, että... Ensinnäkin, jos Barkov ei tule playoffeihin takas, kuinka pitkälle riittää? Ja ei se playoff-paikkakaan nyt niinku 100 varma oo ilman Barkovia ja se, miten ne on tällä hetkellä pelannut. Et kyllä niitäkin pitää parantaa. Mutta kyllä tää jengi, jos kaikki on terveenä, niin tässä NRiskin näyttää aika käsittämättömän hyvältä paperilla. Mikä MP Mikke ja Anaheim? No Ankat ollut lennossa. Siellä on nää junnut, siellä on puolet pelaajia, jotka nimeä mä osaan edes sanoa, niin... Ja mulle tosi paljon uusia noita junnuja, niin nehän dominoi. Mutta NHL:ssä muutenkin tuntuu, että niinku nuoret dominoi. Se on kääntymässä jotenkin. Se nopeus on niin iso juttu nykypäivän NHL:ssä. Tuntuu, että enemmän ja enemmän nuoret pelaajat on valmiina NHL:ään ja ottaa vanhempien pelaajien työpaikkoja, koska ne on vaan parempia niinku modernissa lätkässä. Mut Ankathan on playoffeissa tänä vuonna.
Nyt ei oo en mä ajatellut rangaistuksia näihin liveihin. Kun silloin menee liikaa fokus tuohon peliin, mä haluan keskittyä ehkä näissä liveissä enemmän tähän puhumiseen. Mut katsotaan, jos jossain vois semmoista keksiä. Cypher. Top 3 lempi NHL-kuljettaja. Kyllä se on tällä hetkellä Lewis Hamilton selkeä ykkönen, Piastri ja Barkovi. Ei oo Barkovi ja formulakuljettaja. Joka heittäisi kolmanneksi, ihan niin kuin mä unohtaisin jonkun. Sieltä. Matthew Tkachuk. Heittääkö rystykämmen rysty? No heittää, mutta ei tee. Heitetäänkö vaikka sen Leclerc? Kyllä mä siitä tykkään. Ferrari on mun lemppari. Mullahan on Ferrari Tatskakin tulossa jossain vaiheessa. Ferrari hevonen. No niin. Barko. Ja Tatschukki. Tää Florida on hyvä jengi, NRiski, mutta tää on silleen niin kuin tosi erilainen joukko vaikka tuohon Coloradoon, millä mä pelasin äsken. Koska mutta tää on paljon hitaampi. Täällä ei voi hanattaa, ei oo mitään McKinnonia, ei oo mitään Makaria. Silleen niinku NRi, joo, jotkut sanoivat tosi epärealistinen, mutta silleen nämä joukkojen vahvuudet on kyllä tosi hyvin silleen mun mielestä laitettu tähän peliin. Mun mielestä Florida tuntuu aika Floridalta, miten nämä pelaa, ja Colorado tuntuu aika Coloradolta ja TMS. Nopeus tappaa tässä pelissä, joo, mutta niin se tappaa nykypäivän NHL:ssäkin. Sitten tuolta noin Vladi mennäs Mikkolalle. Ja onko one-timer? Aika nättiä Marsu. Marsu ei laita. Monesti tämän päivän live. Nää kestää pari tuntia nää Guana-livet. Eli noin siihen viiteen asti pelata. Pelataan ja jutella. Ekblad. Mikkola. Olisiko pökset? Mitä? Ei uppo. Viho on ihan helisemässä. Mä oon ihan elementis, kun päästä tänne online-peleihin. No niin. Ja Marsand. Ei Florida alkaa niinku liikaa noita loukkeja kestä. Eikö se Tatsukki tuu kohta takaisin, ellei se ollut jo? Mikke vaan loukis. Niin, Mikke tällä hetkellä loukis, mutta Mikkehän pelasi tosi hyvin. Eikö pelannut silloin, kun se ennen loukkia. Silloin se 1 5 pisteen ilta jo. Lätty. Ja Ankat saa vielä parin vuoden päästä Roger McQueenin sisään. Joo, kyllä Ankat, jos ne saa vaan pidettyä kaikki niiden pelaajat ja näin, niin tulee olemaan kova jengi tulevaisuudessa. Mutta sitten nämä junnut haluu rahaakin parin vuoden päästä, että ei tuo helppo tilanne ole pakkakatokaa suhteen. Florida tippuu toisella kierroksella ilman Barkovia. Mihin hei, chatti. Florida tällä kaudella. Kuinka korkealle teidän mielestä Florida pääsee? Oletetaan nyt, että Barkov ei tuu takaisin. Kuinka nopealla... Mihin asti Florida pääsee ilman Barkovia? Mä oon sitä mieltä, että se on first round exit ilman Barkovia. Ekalla rundilla ulos. Se on niin kova se Atlanti. Jos ne saa jonkun Tampa vastaan ekalla rundilla, ei ne voita ilman Barkovia sitä. Tampa on ollut ihan tikissä. Tai... Mä tiedän, että jengi nauraa, mutta Toronto tulee olemaan siellä playoffeissa. Sanokaa nyt jengi mitä sanotte. Ei Florida voita ilman Barkovia näitä jengejä. En usko. Ottavakin yllättävän kova tällä hetkellä. Ilman Brady tai Chuckia kaverit on Atlantin ihan kärkipäässä ollut. Pelannut yllättävän hyvin ilman niitä parasta pelaajaa. Mun mielestä Ottava on oikeastaan aika dark horse. Ottava ei ollut huono viime vuonna Torontoa vastaan ekalla rundilla. Ei todellakaan. Reinhardt. Okei, tasainen erä on ollut 0-0 vielä. MP East on kovan. No, tarvii mun mielestä vähän enemmän aikaa. Ei oo mun mielestä NHL valmis vielä. Torontolla on vaan niin paljon edes puutetta siellä 3. ja 4. Kyllä mä luulen, että se mahdollisuus siis. Milloin F1 jatkuu? No, en tiedä. Varmaan kesällä. Ei oo varmaan hetkään tulisi mitään formula-videoita sen toiselle kanavalle. Perustele toki, millä Toronto menee playoffeihin. Miksi ei menis? Tarviiko sitä perustella? Toronto on ollut NHL:n parhaita runkosarjajoukkoja monta vuotta. Se, että Marner lähtee, ei muuta sitä. Torontolla on tällä hetkellä loukkeja, kausi lähtenyt vähän heikosti. Ne on silti 9 pistettä idän kärjestä. Ei. Niin kuin mä sanoin liven alussa. Mun huolestuneisuusasteikko on jossain 5 tällä hetkellä. Ei se niinku...
Vähän mietityttää, mutta kyllä Toronto tulee playoffeissa olemaan. Mä oon varma siitä. Ensi vuosi taas Ferrarin vuosi. Ei vitsi nää formula-jutut. Siis oikeasti... Mä oon ehkä formulan pitänyt semmosena aiheena, että mä en oo niinku nostanut sitä mun contentissa paljon esiin. Totta kai kun mulla on lätkäkanava, mutta mähän on niinku ihan helvetin intohimoinen formulaseuraaja. Mulla on niinku lätkä ja formula oikeasti aika silleen 50-50. Mä oon pitänyt ehkä formula enemmän semmosena omana aikana, mutta jumalauta mulla menee Ferrari-tunteisiin. Siis ei helvetti oikeesti. Toivottavasti. Mä halusin vähän hävittää 8 mestaruuden. Norris voittaa mestaruuden. Mitä? Okei, nyt mä laitan kyselyn teille. Pääseekö Toronto pudotuspeleihin? Siis no jengi nyt dissaa ihan Torontoa munkin takia, mutta luuleeko joku oikeasti, että Toronto ei pääse playoffeihin? Siis oikeasti, nyt niinku 20 peliä pelattu kautta. Onko jonkun mielestä tilanne näin huono? Nyt laitetaan kysymys. Kysymys tänne, startapuolella. Toronto playoffeihin. Kun mä otan tää aloituksen. Tää on kuitenkin 0-0 tää matsi, että pitää tähänkin vähän keskittyä. Vähän kaveri pyörii siellä. Ihan sekka mä laitan kyselyn, mä teen maalin tähän eka. Tatsukki. Ja Tatsukki laidasta. Tarvitaan se häkki. Ja Tatsukki. Joo, on se Matthew Tatsuk. Taikuri. Mä en kestä, että joku kysyi mun niinku unelmalainattia ja mä laitoin sen Matthew Tatsukin aiemmin. Mä jotenkin tykkään tosta äijästä. Mut pelaajatyyppi tykkää. Toronto playoffeihin. Joo vai ei? No niin, nyt on kysely chatissa. Ja vastakkaa tähän nyt realistisesti. Ottakaa ne trollaan ekialasit nyt pois päästä. Siis ihan oikeesti. Mitä? 50-50, okei. Ei vitsi. En mä olis vielä noin pienissä prosenteissa Toronton kanssa. En vaan olis. Mulla olisi tällä hetkellä niinku ehkä 70-30. Yes, no. Sillä jos mun pitäisi laittaa tätä mittaria. Semmonen on mun huoli tällä hetkellä, mutta... Tää kausi pelataan 2-3 loppuun Toronton playoffeissa. Varmaan vähän enemmänkin. 75%. Okei, 50-50, 130 ääntä. Toi on tarpeeksi iso Okei, 50-50. 50-50. On jällä. NHL, siis sarjataulukkohan tällä hetkellä aika sekasin. Siis tosi sekasin. Siellä on niinku kärjessä jengejä, mitä ei periaatteessa olettais. Esimerkiksi Anaheimia, vaikka me puhuttiinkin aiemmin Anaheimista. Anaheimissa on kyllä tosi hyvin junnuja. Siellä on pohjalla aika hyviä jengejä. Florida on suht alhaalla, Toronto. Maria. Onneksi ei heittänyt vanhaa aikaista, oli mulle tyhjää. Jan Overhagen. Miksi et oo Poris kattoo kiekkoa Espon peliin? No, Porin kestää semmonen 4 tuntia ajaa sen takia. Otas tohon noin. Ai että! Mennäänkö jotain trappi tähän? Onko hypees ankois? Kyllä mä sanoin, että ankois. No, mä luulen, että Anaheim on tänä vuonna playoffeissa ja tulee olla kova jengi tulevaisuus. Siellä on niin hyviä oikeesti noita junnuja. Siellä on niinku kaikki. Dostalkin on ihan ykköskassari tällä hetkellä. Lupaatko ostaa Boston paidoja Torontoimme playoffeihin? Mulla on jo Boston paitoja, mun ei tarvitse tehdä tota. Pitääkö ottaa joku Toronto playoff-betti? Ei! Chatti voi heittää ideot. Kyllä mä oon jonkun... En mä nyt mitään ihan jättimästä betsiä, mutta jonkun pienen betsin mä oon valmis heittää, että Toronto pääsee playoffeihin. En mä vaan niinku usko, että ne ei pääse sinne. Matthew Tkachuk. Aika hyvä poke kaveri, että mulla oli Reinhardt tulossa siihen. Niinku NRissä, tää on ihan ok tää Reinhardt Tkachuk Markov kenttä, mutta tää tarvisi jonkun nopea näin. Tiedätkö sä tälleen, että mulla on 3 tämmöstä aika hidasta ajaa samassa ketjussa. Ei pysty iskeä noihin vastareihin oikein. Ja Tkachukki. Ei tuu sieltä niin. Markov. Tkachukille. Tkachuk. Aidasta. Barkov. Barkov vielä nähdään IR-kentillä tänä vuonna, mutta ainakin nähdään pelissä. Barkov. Ja Barkov. Mikä koppi kaveri Ottingerilta, terve. Ja takis. Vitsi kun ei saa.
siihen Reinhardtin. Takas Barkoville. Nyt on aika seksikästä meininki. Herra jestas. Täällä on ihan A-tason peli ja sitten mennään Petrille. Tatsuk. Yritin hakea Barkoville tohon. Ei saakeli. Jos tähän toiseen erään vielä häki olisi kyllä kova. Ja sieltä! Kulikovi painaa viivasta vihreällä on se. Montreal-paita, jos Toronto ei pääse. Jos ei Toronto pääse playoffeihin. Kalju! Mikä vittu tää Kalju-juttu oikeesti? Mä oon kerran tehnyt Kalju-betsi. Se oli 2021. Että Toronto voittaa Montrealin ensimmäisellä kierroksella. Toronto johti 3-1 sitä sarjaa. Siitä on mun Enkku-kanavalla näkyy klippiä siitä, kun Oona leikkaa mun hiukset. Kalju. Lainepaita. Siis tommonen joku lainepaitahan voisi olla ihan jees, kun eihän se nyt olisi sillä... Se ei olisi mikään iso niinku... paha. Kalju on kyllä raffi. Mä oon kyllä jotenkin luvannut itteni kanssa, että mä en tee näitä hiusmetsejä. Ne on ressaavia. Hiusmetset on ressaavia. Kun mitä jos se päivä joskus tulee, että sitten hiukset ei kasva takas? Niin mitä mä teen siinä vaiheessa? En mä usko, että on vielä sitä hätää, mutta mä vähän niinku pelkään sitä jo, että niinku, tiiäks... Perkele. Huljupaita. En vois ostaa muutenkin. Is it time, baby. Mulla on muuten merchia nyt. Ei varmaan ihan jouluksi kyllä kärkeä merchi, mutta varmaan sitten ensi vuoden puolelle tulee merchia. Tuli vaan Is it timeista mieleen. Eikin ottaa Toronto-tatuoinnin. Niin toi tatska ei välttämättä. Toronto tatska, jos Toronto ei pääse playoffeihin. Oi. Olisiko siinä idea? Olen muutenkin vähän miettinyt sitä. En mä tiedä. Boston... Hei. Mä sanoin, että joku pieni betsi. Boston tatska ei ole mikään pieni betsi. Siis toi olisi ne... Ei, siis alo nyt. Pieni betsi Boston tatska. Sitten se on mun koko elämän tossa. Minkä takia sulla on eikin Boston tatska? No ei, kun mä sanoin livelle silloin joskus, hei. Ensimmäisessä Guana-livessä, että Toronto ei pääse playoffeihin ja mä otan Boston tatskaa. Oh my god. Mä oon miettinyt siis... Ja Tatsukki on se, syntynyt johtajaksi, kattokaa nyt. Mä oon siis miettinyt semmoista tatskaa. Missä mulla olisi niinku lätkämaila. Lätkä on totta kai tosi tärkeä asia mulle. Ja sit siinä, sen lätkämailan sisällä olisi vähän niinku asioita. Kun lätkään liittyviä asioita, mistä mä tykkään. Esimerkiksi mä ajattelin just, että siellä voisi olla Toronton logo. Tai vaan se lehti. Sitten siellä voisi olla se kruunu, Espoon kruunu, mikä Espoon jengässä on ollut. Ja kaikki, mitä muuta se nyt kehittelisikään. Toronto-tatuointi ja siihen teksti, ensi vuosi on meidän vuosi. Ai. Ihan sairasta. Toronto-tatuointi ja Plant Parade. Okei, nyt lähtee ihan lapasesta nää jutut. Okei, ruvetaanko vastata kysymyksiin, vaan mä jätän tuota chattiin ja lähtee forfeit-kysymyksen, niin mietitään jotain. Mietitään liven loppuun mennessä jotain. Top 5 aliarvostetuimmat NHL-pelaajat. Mä sanon vieläkin, että Barkova aliarvostettu. Väriä hiukkasen, jos Toronto ei pääsisi playoff-otteluteihin. No siinäkin olisi sauma. Siniset hiukset. Eihän tuo iso kiitos 6 eurosta. Koska siniset hiukset, Toronto ei pääse playoffeihin. Punakisutte. Ja Tatsukki. Kattokaa nyt, että Tatsukki kun tulee vaan tuolta näin. Niin, aliarvostetuimmat pelaajat. Näettekö te, miten mun aivot vaan niinku ottaa johonkin asiaan, sit mä menen toiseen asiaan, sit mä hyppään takaisin. Mä en tiedä mikä juttu. Mut joo, Barkov, mun mielestä edelleen NHL tosi aliarvostettu. Mun mielestä pitäisi olla kaikkien listoilla NHL top 5 pelaaja. Kaikkien listoilla. Siis se overall-peli, mitä Barkov tekee. Stanley Cup, 2 kertaa putkea Stanley Cup joukkojen kapteeni. Mun mielestä kaikkien listoilla pitäisi olla top 5. Ja se ei oo tällä hetkellä. Sitten otetaan...
Anna kun mä mietin. Sitten. Hei, Jakob Slavin. Mä tiedän, jengi puhuu NHL:n paras puolustava pakki. Niin kuin se onkin. Mut se pitäisi, siis se on oikeesti... Slavinin impaktia peliin ei pysty ehkä silleen niinku arvostaa tarpeeksi, kun se ei näy niinku tilastoissa. Mutta mun mielestä Slavin on aliarvostettu. Slavin on niinku mulle, ei oo montaa pakkia NHL:ssä, kenet mä ottaisin ennen Slavinia. Mä ottaisin Makarin, mä ottaisin Miro Heiskasen. Aina kun mä mietin tällä hetkellä. Slavin tulee niinku ATM niin todella lähellä siinä listassa. Top 5 pakkia NHL:ssä. Mä mietin, että oisko Slavin jopa 3. pakki noitten 2 jälkeen, kenet mä ottaisin. Kyllä Quinn Hughes tulee siihen vielä väliin, mutta top 5. Aliarvostetuimpia pelaajia. Ootasko mä kaivan täältä mun aivoista jostain. Morgan Rielly. Nyt mä heitän Toronto-fanina. Hei, Morgan Rielly. Siis oikeasti kaveri on kantanut Torontoa siis kiekollisessa pelissä puolustuspäässä niinku 10 vuotta. Ja musta tuntuu, että se ei saa oikein mitään arvostusta. Jengi vaan aina dissaa sitä. Ehkä runkosarjassa on huonoja hetkiä, mutta aina kun Toronto pitää suorittaa playoffeissa, niin se ei oo ikinä, Rielly ei oo mun mielestä ikinä ollut huono playoffeissa Torontolla. Ei ikinä. Niinku playoff-runia. Heitän Rielly 4. Ja sit mä heitän 5. Tulis mieleen sanoa joku Veskari. Aliarvostettu. Mä en nyt keksi 5, mutta siinä oli aika hyvät 4. Rielly on aivan jätet. No ei todellakaan ole. Siis pudotuspeleissä Rielly on ollut Torontolle ihan helvetin tärkeä. Ylivoimasti tärkein pakki Torontolle, joka ikisessä Toronto playoff-runissa. Ja siis Torontolla ei ole kiekollisia pakkeja ollut missään vaiheessa, jotka pystyy jeesiä siitä. Siis omista lähteminen on, niin kauan kuin mä muistan, niin ollut aivan liigaa Morgan Rielly vastuu Torontolla playoffeissa. Se on ainoa, joka on pystynyt luomaan yhtään mitään hyökkäyspäähän Toronton siniseltä. Matthew Rempe aliarvostettu. No Lehkonen on hyvä haku, joo Lehkonen kyllä. Arsi on iso. Mutta onko Arsi aliarvostettu? Kyllä mun mielestä Arsi arvostetaan aika lailla niinku roolinsa nähdä hyvin. Ainut pakki, kenet ottaa siihen Slavini on Makari Quinn Hughes. Mä ottaisin Heiskasen vielä siihen. Pesonen taas vauhassa, no niin. Just joo. Milloin Toronto on suorittanut poffeissa? Nyt mä puhun Railista, mä en puhu Torontosta. Reinhardt. Ai! Ja no. Ja takis. No. Ei pääse. Forsling top 1. Toi on aika hullu. Forsling on hyvä kans. Forsling on kans semmonen pelaaja, mitä ei ehkä arvosteta tarpeeksi, koska se ei tee pisteitä. Mut toi on ehkä niinkun... Mut toi on jääkiekon ongelma ylipäätään. Puolustuspään pelaajia ei arvosteta. Mut tämähän johtuu siitä, kun jengi haluu nähdä maaleja. Jengi haluu nähdä ne hypettää maaleja, pisteitä. Se on se lätkä. Ei, se on vaan niinku kuuluu osan lajiin. Mut ite ehkä niinku tälleen maalivahtina, niin arvostan kyllä todella paljon niitä puolustuspääpelaajia. Ja niitten arvo jengillä on siis ihan yhtä tärkeä kuin hyökkäyspelaaja. Silleen pitkässä juoksussa. Ja varsinkin niitä, jotka osaa tehdä molempia, niin on harvinainen tai. Itse on aina fiilannut Brett Peachia. Tavares on aliarvostettu. No. Niin, mun mielestä Tavares on tällä hetkellä aika niin kuin... Aika oikein arvostettu. Ehkä niin kuin Tavares tällä hetkellä tienaa paljon vähemmän, mitä sen pitäisi tienata. Se otti kyllä Torontolle aika kivat, että se otti niin paljon sitä palkas miinusta. Mutta niin kuin mä itse sanoin tosta Tavareksesta aikaisemmin, että viimeiset kaudet niin Tavares on nostanut pelin tasoa. Nipsuli, säkin Toronto-fanin tiedät, että näytti vähän siinä Tavareksen ekan parin kauden jälkeen Torontossa, että rupeaa tahti hiipumaan, mutta se on jotenkin löytänyt jonkun ihan uuden formin viime vuosi. Korkki kiinni vastaan tiistai. Siis onks jengi näin niinku Morgan Rielly vastasi? Mä mun omalta silmätestiltä arvostan Morgan Rielly ihan sikana. Mä tiedän, että sen runkosarjan numerot on hevon paskaa ollut. Ne on nyt hevon paskaa, mutta silleen ei kauhean hyviä tässä hetken aikaa jo.
Mutta playoffeissa mä sanoin, että kellä tahansa NHL-joukkueella olisi käyttöä Morgan Riellylle. Puljukieli tatska. Ankka-fanina en silti usko ihan siihen poffipaikkaan, vasta vaikka alkukausi onkin sujunut. Niin, no... Mä ite uskon. Onhan se totta, siellä on nuoria pelaajia, ei ole pitkään pelannut NHL korkealla tasolla ja Ankat on tosi paljon niitten varassa, että... Who knows? MP Rantasen sekoilut. No, Mikolla on vähän ylilyöntä ei tullut tästä, mutta en mä sitä ekaa tilannet, Romanov-tilannet, niin laita silleen Mikon piikkiin, että siinähän oli... Mä en muista kukasta vähän koukkas vai kamppas siinä. Ranekin oli siitä varmaan jotain voinut tehdä eri tavalla, mutta se ei ollut millään tavalla tahallinen. Mutta hei, penaas nyt hetki. Mut Kälkäriä vastaan oli härski tää viimeisin laitataklas. Ei siinä nyt sen puolen sen kummempaa. En mä sano, että Rantanen on mitenkään niinku tommonen likainen pelaaja tai mitä. Mennäs pelaa Edmontonilla, Connor McDavid ja... Minkä takia Connor McDavid otti 12,5 milli liuska? Missä se näkyy tällä hetkellä Edmontonissa? Ei yhtään missä. Ei yhtään missä. Mut onks Edmonton taas semmonen, että tällä hetkellä jengi ei usko siihen ja sitten ne nousee siitä loppukaudesta ja playoffeista niin kuin aina? Mä en oo minään kauten uskonut Edmontonia, ne on silti siellä finaaleissa aina jotenkin. Mä en viitti tänä vuonna enää sanoa, että ne ei tuu ole siellä. Mut ei ne tuu ole siellä. Bouchard NHL:n paras pakki ikinä. Noni, ja sitten. Ja sitten lähtee ihan laukalla. Siis Bouchardilla on... Okei, tässä on heikko yhteys tässä pelissä, niin tästä mä lähden kyllä menee. Paljon tässä on pingiä. Kaveri on tullut jollain... Kaverilla on puhelin kattilas. 200 pingi pätkii tuolla. No joo, ei kiitos. Mä oon aika varma, että näissä online-peleissä pystyy lähteä ennen peli alkuun ilman häviä. Niin, Bouchard ottaa liikaa riskiä kiekon kanssa, mutta se tekee se hyvinkin juttuja hyökkäyspäähän. Mutta ymmärrän ihan täysin, miksi Bouchard ei ole vaikka tuu olla Kanadan olympiajoukkueessa. Ei ne tarvii semmoista pelaajaa, jossa on niin iso riskiä niin virheisiin. Kyllä siis tänä vuonna ilman Barkovia, Toronto pääsee poffeihin, niin mä uskon. Mä oon saanut alusta asti oikeesti, että mä uskon sen Torontoon. Voittaako Auston Matthews ikinä mestaruutta? Totta kai voittaa. Kattokaa toi äijä. Miettikää nyt, Toronton kapteenina se kannu nousee. Huhhuh. Edmonton panostaa enemmän kevääseen. Syksyllä vois pedeillä. Joo, mutta Edmonton tarvii edelleen sen maalivahdin. En tiedä mitä... Hei, nyt pelataan Edmontonille, niin voidaan puhua Edmontonista hetki, ja chattikin voi antaa vähän Edmontonista mielipiteitä. Mitä Edmonton tarvii, että ne pääsee sinne, ne voittaa sen? Mitä niiltä on puuttunut viime vuosi? Pari vuotta sitten nyt Floridaan vastaan ne eka finaali, niin se nyt oli ihan 50-50. Mun mielestä viime kaudella ne ei ollut oikein edes lähellä. McDavid. Siis mä haluaisin sanoa, että se on liikaa kärjen varassa, mutta sitten toisaalta esim. Viime vuonna niin Edmonton sai kyllä syvyydeltä tehoja oikeasti yllättävän paljon. Semmoinen tietty puolustuspelaaminen ja sitten se maalivahti. Jos sitä Edmonton saisi jotenkin niin kuin tiiviimmäksi, niin mun mielestä se olisi niin kuin Edmontonille kyllä hyvä. Tai niin kuin sitä ne tarvisi. Varsinkin se ykkösveskari. Solidi ykkösveskari, mihin voi luottaa ja pelaajat tietää, että tällä mennään. Eikä ole silleen, että yhtäkkiä kesken ottelusarja niin Calvin Pickard on maalissa. Tiedätkö sille, ei niinku... Mun mielestä se on tärkeää, että NHL:ssä on se selkeä ykkönen, mihin jengi luottaa. Tiedät, miten se edes pitää pelaa ja tiedätkö. Se on vaan, että miten Edmonton saa sen veskarin. Se nyt on tietenkin se vaikeampi kysymys, että ei nyt niinku puissa kasva niitä ykkösveskareita ja palkkakattoakaan ei ole loputtomasti. Ja näin poispäin, mutta... Ykkösveskari... Nyt ehkä joku pakki tohon noin, niin... Lermont on aika kannuvalmis oli. Okei, nyt mä jään pyörin liikaa. Miksi mä vaan vetänyt tosta? Olipa erikoinen veto iteltä. Ei mihinkään. Ja sitten. Kolmas ketju ihana. Wallman. 7 milli Wallman. Kasperi Kapanen. Huhhuh. Oh my god. 2016 Junnu MM-finaali. Never forget. Kova se.
Mitä mä duunaan? Hei nyt. Mennään tähän näin. Ekholmilla. Tosta. Ja siellä on one-timeri, ei mene sisään. Hyvän näköistä me dominoidaan kaveri Coloradoa tässä näin. Tää Edmonton on aina semmonen jengi NRS, että jos mennään pelaamaan niinku turnausta ennen vanhaa ja joku pelasi Edmontonin, niin tiedätkö aina, että voittaa. Siis tää on jotenkin huono jengi tässä NRS. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Saros. No Saros Edmontoni olisi hyvä, mutta riittääkö Edmontonin palkkakatto Sarokseen? Mikä on Edmontonin palkkakatto? Mä en siis oikeesti tiedä yhtään. Vitsi, mä katsoin tuolle Dreisaitelille, jos jossain. Okei, nyt mennään liikaa pyörimiseksi. Nyt pitää tähän ratkaisuun. Just näin, Leon Dreisaitel tulee siihen, mutta ei laita. Ja McDavid. Takas. Yritin takas Dreisaitelille. Siis Saros Edmonton olisi mun mielestä niinku hyvä miksi. Saros on muutenkin tottunut olemaan vähän huonomman puolustuksen takaa siellä Nashvillessä nyt tässä näin. Ei tulisi kyllä Edmontonissa. Ei se menisi ainakaan huonompaan suuntaan. Pulju puuttuu Edmontonista, huhhuh. Kyllä mulla on ehkä vähän semmonen fiilis, että se Edmontonin Cup Window oli se 2024 finaalit. Siis oikeesti, silloin ne oli ehkä mun mielestä jopa se parempi joukkue. Mut ei. Maalilla Game 7 turpaa. Se oli tiukka sarja. Henrik. Nyt takis. Ja menikö väärää kulmaa? Just siellä olisi Hopkinsilla ollut toi takakulma. Perhana. Sarus Annunen NHL huono maalivahtikaksikko. Tällä hetkellä on paperilla. Tai niinku tilastolta, joo. Mutta ei niillä ole puolustustakaan. En silti ottaisi niitä NHL huonompana maalivahtikaksikkona. En todellakaan, koska Juuse Saros on siellä. Juuse Saros on mun mielestä edelleen NHL top 5-top 10 veskari. Siinä se olisi itellä. Mä en niinku veskarit on laji erikseen. Mä en katso mitään niinku 10-20 pelin stretchiä veskarilla. Mä yritän katsoa mahdollisimman monen vuoden niinku. Ne ketkä on ollut hyviä pitkään, niin ne on niinku hyviä. Se ei niinku vaihu pariskymmenes tai jossain 10 pelissä tai mitä ikinä. Käytännössä kuka tahansa NHL-tason veskari voi olla yhtäkkiä hyvä joku 50 peliä. Se on vaan niinku, se kuuluu asiaan. Ne ketkä on hyviä niinku pitkäjänteisesti. Arvostan niitä. Miksi kuka ei liiku täällä hyökkäysalueella? Mitä täällä Edmonton tapahtuu? Siis Darnell Nursen pitää viivasta nousta ja laittaa limppupussiin, kun kuka ei liiku mihinkään. Huhhuh. MP Toronto vahvoin saamassa ensi draftiin ykköspiikin. Höpö. Dallas-fanina voi sanoa, että Dallas on finaalissa. No Dallas on kova, mutta ei joka lännen jengi voi olla finaalissa. Chatti. Tällä hetkellä teidän pitäisi sanoa, teidän finaalikaksikko. Kuka se olisi? Tää ei oo läppää. Mä sanon Toronto idästä ja sitten mä sanon lännestä mä sanon lännestä sen Coloradon. Mun mielestä Colorado on vaan niin moderni ja niin helvetin niinku. Niillä on kaikki. Mä sanoin Toronto ennen kauden alkuun, että ne voittaa kannun, niin en mä nyt vaiha sitä. Dallas, Toronto, Carolina, Colorado. Carolina Avs. Colorado, Tampa, joo. Tampa on kova kyllä. Tampa on kova. Agreed. Tampa on helvetin. Toronto-fanina, kun mennään playoffeihin, niin Tampa on se jengi, ketä mä niinku pelkään. Sanon, että kaikki muut olisi varmaan niinku easy, mutta Tampankaan olisi kyllä, niinku, se olisi kyllä 50-60. Dallas Penguins! Vitsi mä syttyisin ihan sikana, jos oikeasti Crosby ja Malkin vetäis vielä yhden viimeisen ruudin. Siis mun mielestä se olisi ihan hemmetin hieno. Mä olisin ihan ines siihen. Mä olisin ihan Penguinsin bandwagonissa, jos vaikka puhutaan näitä Toronto ja vaikka pääsis playoffeihin. Mä olisin ihan Team Penguins oikeesti. Vitsi se olisi nättiä. Vanhukset painais vielä. Erik Karlssonkin siellä. Ai että olisi hienoa. Mä en vaan tiedä kestääkö toi Penguinsin lento niinku nyt pidempään. Siis siellä on niin vanhojen pelaajien varassa oikeesti se koko homma, että veskariosastokin niin kyseenalainen, että voiko se riittää? Voiko niille riittää koko kautta toi lento, mitä niillä on ollut? Ne on jo vähän huonontanut tässä viime aikoina.
Onko Wallman ja ilmaveivi? Hei, taisi olla vähän väärä pelaaja. Ai, nyt oli huono peli tohon noin. Oot se kyllä sinisilmäinen. Mitä täällä nyt höpötetään chatissa? Hei, mä oon mun mielestä ollut aina todella realistinen Toronto Maple Leafs-fani. Mä en oo kertaakaan sanonut, että Toronto voittaa Stanley Cupin. En ikinä oo sanonut näin. Ennen tätä vuotta. Nyt kun Marner lähti, niin jotenkin mä olin silleen, että nyt tulee. Voi olla muuten nollaveto. Mut itä on, siis länsi on paljon kovempi kuin itä tällä hetkellä. Sen takia, koska Barkov on loukkaantunut. Siis se on niin, siis lännes on niin monta jengiä. On Dallasia, on Coloradoa, on Edmontonia, on Kingsikin on mun mielestä, Winnipeg. Siis Vegasi. Itä on auki. Carolina ei oo... Carolina, siis... Mä en näe Carolinassa mitään erilaista viime vuosien verrattuna, miksi ne ei olisi yhtä heittopussi siellä konferenssifinaaleissa tai missä ikinä tulee olekaan. En mä niinku... ei. Analytiikathan on aina rakastanut sitä, mutta mä en usko siihen Carolinaan. Kapane, mennään toiseen alta. Nyt tästä rannetta. Ei uppoa sisään, hemmetti. Mut ei idässä sit Tampa on kova, joo, mut ketä idässä on? Florida ilman Barkovia. Mun mielestä se Ottava on aika hyvä tällä kaudella. Toronto. Devils. Riittääks Devilsillä? Ei, idässä ei oo jengei. Itä on wide open. Joku käyttää sen idän hyväkseen tällä kaudella. Me voidaan nähdä oikeasti idästä ihan täys yllätysnimi finaalissa. Se ei yllättäisi mua yhtään. Mitä jos siellä on se Penguins? Siis ei mua yllättäisi se idästä. Lännessä se on niin selkeä ne johtavat jengit, kun siellä on niin paljon talenttia niissä tietyissä jengeissä, että... Oho. Onko muuten Edmonton Oilers? Se on kaveri eka veto melkein mennä sisään. Ja nyt on McDavid kentällä. Tää pitää käyttää mutta hyväkseen, kun kattokaa nyt. Miten mä en tee tosta maalia, herra jestas. Tosta olisi pitänyt kyllä naulaa. Mulla on hyvin ollut hallussa tää peli, mutta jotenkin hyökkää suuntaan, niin ei oo... Mä sanoin, mä en tykkää tästä Edmontonista täällä versuksessa. En oo ikin tykkää. Tää on jotenkin vaikeakin pelata. Pitäis käyttää just noin McDavidin spurtit hyödyksi, mitä ikinä. Maria. Ja Haiman. Oisko McDavid tosta noin? Ilman energiaa. No mut se menee silti. Ei se tarvii energiaa. McDavid. Ja vetää, mutta ei mene. Ja Nurse. Onko illan toinen? Onko samalla muuvilla jopa? Ja uskomaton Nurse. 1-0 hockey game. Okei, katsotaan mitäs tänne on tullut. Hei, kyllä mutkin sanoo Toronto. Dallas Penguins. Penguinsia on tullut yllättävän paljon. Tampa Bay Edmonton. Buffalo Calgary. No jos toi tapahtuu, niin sit mä voin vetää sen kalju. Voitte ottaa klipille, jos Buffalo ja Calgary on finaalissa. Eki Torontoon veskariksi kappihima. Kamo! Hei! Laittakaa mut pönttö. Ei ois kannattanut Marneria ulostaa. 100 pisteen mies ulos ja tilalle Rotsi Maselli. Niin, no siis kyllähän Marnerin poissaolo näkyy varsinkin runkosarjassa enemmän. Mutta en mä niinku... Mä luulen, että Torontokin tekee vielä moveja tässä näin ja toi ei oo se rostelempi Toronto menee playoffiin. Kaikki pysyy terveen, mä uskon siihen Torontoon. Toronto ei oo, siis... Toronto ei oo mitään osa-alueet, missä mä pidän jotain muuta joukkoina niinku yleisesti parempana joukkoina kuin Torontoa idässä. Siis ei ole. Tampalla nyt on se Vasilevski siellä niin, mut niinku... Silleen jos laitetaan yhtä hyökkäyspeli, puolustuspeli, maalivahtipeli, niin mä en löydä paperilta parempaa joukkuetta idästä kuin Toronto. Silloin kun kaikki on terveenä. Ja Connor McDavid on se. Kattokaa mikä isäntä. Siis mä en vaan löydä. Voitte kertoa, jos semmonen on. Ja nyt totta kai Florida olis, mut ilman Barkovia. Joo, jos Barkov on kunnossa, niin sit Florida on finaalissa. Se nyt on ihan selkeä, mutta kun... Ei se taida olla. Mitä erilaista näet tän kauden Torontossa sitten monenkymmentä
monta kymmentä vuotta paskunut housuun playoffeissa. Tai niihin edellisiin jengeihin. Siis no viime vuonna me oltiin paras vastustaja Floridalla. Johdettiin Floridaa 2-0, oltais voitu johtaa 3-0. Game 7 turpaa. Meillä on ihan sama jengi tällä hetkellä, paitsi Marerin tilalla on Maselli ja Roy. Sitten siellä pyörii niitä Easton Kovaneet ja mitä ikinä. Muuten ihan sama runko, joka oli Floridan paras vastustaja viime vuonna. Ei oo Barkovi Floridasta tänä vuonna. Ei oo mitään muuta. Ihan viime vuoden perusteella. Se mitä mä näin playoffeissa. Toronto oli helvetin hyvä viime vuonna playoffeissa. Mä en todellakaan saa Toronto pasko housuun viime vuonna pudotuspeleissä. Ehkä silleen, että sä johit sarjaa 2-0 ja johit Game 3 2 maalilla. Että se olisi pitänyt naulaa TMS, mutta... Niin. Mä näin Torontossa jotain erilaista viime vuonna. Sen takia. Marrerin heittäminen pois herättää nippui TMS. Se on yksikin asia, missä Toronto on kaikkia muita idän joukkoita parempi. Siis overall, siis hyökkäyspeli. Mä laitan Toronto hyökkää, että mä et saa ketä tahansa idäs vastaan. Ihan ketä vaan. Torontolla on helvetin hyvä pakisto. Playoffeihin varsinkin. On Tanevi, on McCabe, on Riley, on Ekman Larssoni. Se on tosi hyvä pakisto pudotuspeleihin, niin kuin viime vuonna näki. Ja Connor McDavid. Eikä päivä. Tiukka matsi, perkele. Sitten Stolars oli viime vuonna playoffeissa tosi hyvä. Volli on näyttänyt, että se pystyy suorittamaan kas playoffeissa. Mulla on 2 veskaa, johon mä molempiin luotan playoffeissa. Kunhan ne on terveenä. Siis tässä on ihan niinku objektiivisia syitä. En mä muuten vaan heitä tätä Torontoa. Mä oikeesti uskon niihin. Ja tiedätkö kuinka paljon mä tuun naurattele kaikille, kun tää tapahtuu? Jengi dissannut mua. Mä tuun antaa jengille niin paljon paskaa oikeesti, että huhhuh. Mua ei saa hiljaiseksi sen jälkeen. Maria. Otas tohon noin. Jakaa pane. Let's go. Okis, ei vitsi. Jääks vähän tohon noin? Viisi minuuttia kellossa. Puolustetaan tiivisti vaan. On tiivis paketti. Ei oo hätä. Skinner hoita. Skinner ei hoida IRLs, mutta se hoitaa tässä peliä. Me tarvitaan kyllä McDavid. Tää on ihan hirveä jengi, jos toi McDavid ei kentällä. Se on kyllä aika realistista. Kato, mikä toi oli? Hirveä laita syöttö. Ei tuokaa Connor McDavid kentälle. Missä se on? Mitä mä duunaan? Ei herran jästä. Harja. 3 minä kellossa. Keskusta pysyy. Ei tuu eka online häviö tässä näin. Ei tuu. Hieno. Ja sitten. Mennäänkö toiseen suuntaan? Heitä Kassulle lättylaita. Just näin. Sitten tarvitaan... Ota ykköskenttä. Mä tiedän, että se on hapoil, mutta me tarvitaan noin ykköspelaajat. Vaikka ne onkin hapoil. Sieltä Connor McDavid. Miten McDavid ei saanut yhtään energiaa? No ei haittaa. Sieltä tulee Leon Draisaitl. Ja meneekö? Ja menee se. On se Leon Draisaitl lisätä. Come on. Tai mitenkään liity jääkiekkoon, mutta kuka voittaa Gatarin GP:n tulevana viikonloppuna? Mä luulen, että Norris hoitaa ja voittaa kannuhimaa ja me ei saada tittelifinaalia Abu Dhabissa. Olisi kyllä kiva, jos me ei saa Abu Dhabiin. Tittelifinaali. Norris on ollut ihan käsittämättömässä lennossa. Abu Dhabi sopii vielä McLarenilla aika hyvin. Kummasta enemmän tykkäät? Jatkoaika vai rangaistuslaukauskilpailu? Riippuu niin paljon pelistä. Kyllä niin kuin NHL playoffeissa se jatkuva 5v5 jatkoaika, niin siinä on fiilistä. Se, että kyllä mä sen heittäisin ykkösenä. Mutta niinku vaikka niinku johonkin perus runkosarjapeleihin, niin rankkarit 100/100. Mun mielestä oikeasti rankkareihin voitais mennä vaikka suoraan oikeasti varsinaiset peliä. Mä rakastan itse rankkareita. Rankkarit saa yleensä tosi paljon paskaa lätkäfaneet, musta tuntuu. Mut mä tykkään, että se laitetaan niinku joukkojen laitetaan semmoseen yksilöformaattiin tietyissä tilanteissa, mitä ne rankkarissa kavatoo. Kel kestää pää, ketkä suorittaa. Siellä nähdään taitoa. Nähdään hienoja torjuntoja. Mä dikkaan rankkareista, Henkko.
3v3 paljon viihdyttävämpää. Niin. Niin, no onhan 3 vastaan 3 viihdyttävää, joo. Siis se on mun mielestä ihan hyvä se 5v5, 3v3 ja sit se rankkariskaba. Kyllä mä rankkarista tykkään enemmän kuin 3v3. En kai osaa edes muotoilla sitä mitenkään, mä vaan tykkään. Okei, katsotaan täältä jotain kysymyksiä. Olisiko kunnon pelleily, kun NHL-poffeissa ratkaistais rankkukisalla? No sinällään joo, mutta sinällään siinä olisi fiilistä. Siis tiedätkö mikä paine niillä pelaajilla olisi? Siis olisi se nyt helvetin hienoa. Samalla on futiksessa kaikki tärkeät pokaalit ratkaistaan pilkuilla. Että olisi se mun mielestä jotain hienoa. Ei, mulle ei ollut ikinä sitä, mitään sitä vastaan, että MM-skabois vaikka menee rankkareille. Alright, bongataan sitä kysymyksiä nyt. Ei, 4 peliä, 4 voittoa tässä näin ja homma kulkee. Suloista toi Ekin uskominen Torontoon. Vitsi te annatte mulle runtua tosta Torontosta. Siis ei saakeli oikeesti. Totta kai se näyttää tällä hetkellä huonot, kun ne on idän hännillä, mutta kun ei ne oo kauaa siellä. Jengi kattoo, jengi on silleen oikeesti. Tää on aina siis se, mitä on tapahtunut viimeisen parin viikon aikana. Ja sit mennään, kaikki mielipiteet on sen mukaan. Ei katsota niinku pitkällä tähtäimellä mitään. Miten Eki sun mielestä Suomi pärjää olympialaisissa? Niin, no ilman Barkovia, niin mä luulen, että Suomi on puolivälierissä ulkona. Nykyformilla. Totta kai paras yhdessä turnaus, niin mitä vaan voi tapahtua, mutta musta tuntuu, että siellä on niin hyviä jengejä muilla. Se mitä nähtiin Four Nations, siis pennan ja penkin takana. Mä en usko meihin noita kärkijengejä vastaan. Mutta samaan aikaan kun mä sanon, että mä tuun olemaan eniten ines niihin matseihin, mitä mä oon ollut sit 2014 olympialaista, että kyllä Suomi olympialaisessa, niin se on semmoinen fiilis, mitä mä itse saan jääkiekon kattomisesta, mitä mä en saa missään muualla. Mennään vielä Torontolla painaa. Joo, Esa Lindell, puhuttiin niistä aliarvostetuimmista pelaajista, niin Esa Lindell on kyllä kova. Onko sama äijä vastas kuin äsken? Ottaako sekin Toronto? Ei saakeli. Vaihto jengi. Mitä viikonloppuun jäsenlives? Katsotaan sitä sitten. Voidaan jutella tuolla Discordissa vaikka. Mun mielestä runkosarja... Mut joku haaste. Mun mielestä runkosarja tasan, jos on jatkoajan jälkeen tasan. Playoffeissa 5v5 jatkoerät. Ai tasapeli. Ei maksavia asiakkaita saa tulla kattoo tasapelejä. Mun mielestä se on ihan ei. Kyllä voittaja pitää saada pelille. Mun mielestä. Mä en tykkää tasureista itse. En allekirjoita. Rankkuskabat ihan crazy. Stolars, on se. Okei, jos äsken tää äijä hävisi mulle Coloradolla 3-1, niin kaiken järjen mukaan tää pitäisi olla sit helpompi matsi, kun meillä on sama jengi. Mutta let's see what happens. Morgan Riley. Oli mun NHL aliarvostetuimpien pelaajan listalla. Kabo. Monella se on varmaan siellä toisessa suunnassa. Ja Matthews. Tokaan kun se painaa täältä. On se. Ja viivasta. Carlo. Onko Monte Carlo? Laittaa Matthewsille. Yes. Ja William Nylander. Willie Styles. Tanssahtelee. Ei vitsi, kun yritin keskeltä päästä vetämään. Dallas voi ihan hyvin olla finaalissa, joo. Siis mikä tää... Toronto tarvii ihmen nousun päästäkseen pudotuspeleihin. Ne on joku 4 pistettä playoff-paikalta. Siis mitä helvettiä oikeesti? Ne on 9 pistettä idän kärjestä. Mikä ihmen nousu? se on parin pelin voittoputki oikeesti. No vähän enemmän, mutta siis niinku ymmärrätte nyt mitä meinaan, että kausi on niin nuori vielä. 1/4 pelattu. St. Louis voitti NHL:n hänniltä 2019 Stanley Cupin tammikuussa. Ne oli hännillä tammikuussa. Striimaatko olympialaiset? Kyllä me tehdään watch-partit, joo. Siis olisihan Matthews vieläkin tahdissa tuohon Ovechkinin ennätykseen. Jos se pysyisi vaan terveenä. Eihän siinä muuta. Sen pitää pysyä terveenä. On sillä tälläkin kaudella 9 maalia 17 peliä. Ei se niinku...
Niin. Ei jengi... Vitsi mua, ärsyttää jengi tämmönen siis Torontossa on tunteet kuumelle. Oi, mä liian eri mieltä jengin kanssa niinku eri asioista. Otas tohon noin, sitten laukta. Ei vitsi kun mä olisin sanonut ton väliin. Hieno, ja McCabe. Laittaa Joshualle ja Joshua, hyvän näköinen. On muuten ollut hyvää puolustus tänään, ei ole montaa maalia päästetty. Tää on ihan erilaista ollut kuin mitä nois mun huttipeleissä. Okei, hei, seuraavia kysymyksiä chatti. Tartutaan johonkin eri aiheeseen välillä kuin Toronto. Muuten mä häviin näitä matseja, kun mä pelaan ihan veri suussa. Miksi toi Tanev ei tullut takatolpalle tossa? Näettekö? Oli ihan vapaa takatolppa, ei tullut sinne. Miten toi Masellikin afkaa tossa? Liikkukaa nyt johonkin. McCabe. Tanev. No juu, mennään tonne. McCabe. Tavares. Hyvän näköistä. Ja Tanev. Tuleeko Tanev? Ja hei! Törkeä! Veke maali vois viheltää. Tuolla oli tyhjä maali. Toi muuten tosi hyvä, että tuolta laidasta nousee tuon suojalle ja sit yrittää iskeä tonne toiselle puolelle. Top 5 liigamoket. No siis tää S ja Bednar hallu ihan käsittämätön. Bartosakki. Miten sulla on Lahden pelikanssissa 5-0 peliä tällä kaudella? Anteeksi. Rimpinen edelleen. Kyllä se Helianko pitää olla siinä. Tää ei oo järjestyksessä, tää vaan top 5. Sitten otetaan Kuka olisi se 5 siihen? Tää ei Rubiini, totta kai toi Kärppien kanssa. Siinä 5. Jopa aika helpot 5 mun mielestä. Järjestyksestä voidaan sitten keskustella. Ei me, noniin. Jes, sitten Auston Matthews. William Nylander. Matthewsille, Tavarekselle. Matthewsille nyt kikkaillaan. Ja Matthews painaa sinne yläpester. Mikä? Pelti. Ottaa Ovechkinin maaliennätyksen hieronas kiinni. On se isä. Onko Pittsburghilla mahdollisuus finaaliin? Niin kuin mä sanoin, mun mielestä itä on auki. Mut mä en vaan jaksa uskoa, että... Sanotaan näin. Yhdessä playoff-sarjassa mä luulen, että Penguins pystyy kyllä haastamaan kenet vaan idästä. Mutta... Mä en niin kuin... Se, että ne menee niillä vanhuksilla koko runkosarjan 4 kierrosta, en mitenkään usko, että riittää virta. Sitten tärkeimmät pelaajat on oikeasti 50-vuotiaita, niin ei se vaan niinku... Miten voi? Miten voi? Ei jotenkin. En usko. Oli muuten nätti toi Matthewsin ranne äsken. Mut olis niin hienoa. Kyllä mä, niin kuin mä sanoin, mä liputtaisin Penssiä, jos ne olis vaikka playoffissa Toronto ei. Se vähän niinku sytyttäisikin mua. Penssissä on kuitenkin niin paljon hokihistoriaa niinku mun nuoruudesta silleen, että Erik Karlsson on aina ollut mun lempikopakki. Eki Karlsson. Siis mä oon aina rakastanut Malkkinia ja mä oon aina tykännyt Crosbysta ihan sikana. Siis, siellä on vaan niinku... Mulla ei jotenkin tärkeitä lätkäpelaajia ollut. Vaikka mä en oo jengistä jostain syystä ikinä silleen ihmeellisemmin tykännyt. Toisiksi lempijengi NHL:ssä. Kyllä se on... Siis Seattle ja Losi. Ne ehkä sytyttäis mua niinku eniten Toronton jälkeen. Losi enemmän niinku brändiltä ja sit Losi kaupunkina ja semmonen tietty glamuuri mikä siellä on ja sit ihan törkeä hienot pelipaidot. Mun mielestä Kingsilla on NHL hienoimmat niinku... Hienoimmat tai ainakin top 3 hienoimmat pelipaidot. Seattle oli ihan sama juttu ja sit mä olin Seattlessa pari vuotta sit käymässä. Kävin kattoo Seattlen matsia, niin mä jotenkin rakastuin siihen mestaan. Tai niinku sytyin. Mut Toronto nyt on selkeä ykkönen, että... Mäkiniemi on. Joo, kyllä. Mäkiniemi, se otanta on niin pieni vielä loppujen lopuksi. Mut kyllä, joo, Mäkiniemi on pelannut niinku top 5 liigan veskari. Vähän paremminkin vielä nyt tässä alkukaudesta. Että... Kyllä. Mut tiukka lista. Kenet saatat mun listalta pois? Jos mun top 5 veskareissa oli Bednar, Rimpinen, Helianko,
toi Bartosakki ja Rubin. Kenet saatat pois? Ei, mun mielestä se on aika kova lista laittaakaan ketään. En mä vielä Mäkiniemi niin vähän pelejä, kun se on pelannut, niin en mä laittaa sitä siellä listalla. Ei, siellä oli Knaissi. Olisiko ripari sisään? Wow. Ja Nylander. Ja Vilja. Mitä? Mikä koppi oli kaverit? Huhhuh. Ja Vihu joutuu rikkomaan. Meneekö pelit tunteisiin noin yleisesti? Mistä peleistä nyt puhutaan? Kyllä mulla kaikista mun reaktioistakin saattaa huomata, että mä elän urheilulle, mä elän kilpailulle, mä elän ite urheilulle ja sitten mä elän sen seurannalla. Että kyllä mulla menee tunteisiin. Mun mielestä ei mulla mene niinku ikinä se silleen yli. Mutta Kyllä mä elän. Jos mä oikeasti kannatan jotain ja on messissä jotain, niin kyllä mä sit elän sitä ihan 100%. Kyllä mä niinku mä sanoin, noi formulat on kyllä herättänyt mulla tunteita eniten tässä viime vuosien aikana. Toronto on kyllä. Toronto playoffit on toinen tietenkin. Mä en oo Suomelta saanut sitä fiilistä pitkään aikaa. Four Nations oli nätti joo, mut sekin jää vähän piippuun. Mä oottaisin siis olympialaiselta. Vitsi jos siellä saatais joku runi päälle, niin huhhuh. Siis edelleen mun hienoin urheilumuisto silleen, kun mä oon seurannut jotain lajia, on 2014, kun Suomi voitti Venäjän niitten kotikisoissa olympialaisissa. Tuukka Rask, mun lempipelaaja silloin, vittu, vähän hasekkiä, 37 koppia, 3-1 Venäjä lauluu. Juha-Matti Aaltonen tulee aloituksesta. Pikku rystykämme ja on Mikke Granlund ja Teemu Selä. Ja siis kun silloin oli en mä semmoista fiilistä oo saanut. Ei semmoista fiilistä oo tullut varmaan ikinä sen jälkeen. Jonkun lajin seuraamisesta. Mut Formulas kyllä Räikkösen kannattamisesta, niin siinä oli samanlaisia muistikuvia. 2021 Hamilton kun kannatin, niin se Abu Dhabi oli hirvein penkkiurheilukokemus, mitä mä oon ikinä kattonut. Onhan näin. Menee tunteisiin. Olipa pitkä vastaus. Nyt tehdään muuten maali. Ja Riley. Vastaan Karlulle. Ja nyt on takis. Yritin laittaa siitä. Uskotko Edmontoniin tällä kaudella? No, me puhuttiin tosta vähän aikaisemmin. Kyllä mä uskon, mutta on kova länsi. On monta joukkuetta, johon mä uskon ennen Edmontonia lännessä. En usko kyllä Stanley Cupia asti. Edmonton tarvii sen veskari. Tavarissa. On näköisesti. Tarvittais vitsi. Mä jotenkin niin hallustaa peli, mut kaveri puolestaan vaan niin tiivisti keskustaa, että mä en oikein meinaa päästä tohon. Aika samanlainen peli jopa kuin äsken. Tässä on sama vihukin vastassa. Tässä kun pääset 2 maalin johtoon, niin tän vastustajan olisi pakko ottaa enemmän riskejä. Eihän se voi pelata tällä tätä koko peli. Ja se on pitkä kiekko se. Rimpinen pois tän kauden otannalla. No ei oo yhä tykkä ollut kuin viime kausi, mutta Rimpinen on silti kyllä helvetin hyvä. Ota sidonta tohon noin. Ja no. Ja sit mennään. Ja krukki. Oisko vähän patia? Tästä Lars imee. Mielipide siitä, että Vezina Trophyn saamiseen pitää ottaa huomioon myös playoffit. No tää on mielenkiintoinen kysymys, ja tää ei oo vaan Vezina Trophyin, tää on kaikkiin palkintoihin yleisesti. Pitäisikö niissä olla mukana pudotuspelit? Kun pudotuspeleissähän nämä pelit oikeasti ratkaistaan. Niinku oikeasti. Mut mä en tiedä, onko se menisikö Vezina Trophy vai niinku liian, tai kaikki palkinnot sit liian sen mukaan, että ketkä oikeasti niinku pärjää. Melkein pitäisi olla erikseen niinku runkosarjasta parhaat pelaajat ja playoffeista parhaat pelaajat palkinnot. Ehkä mä oon jopa enemmän sitä mieltä.
Koska jos kaikki palkinnot äänestettäisiin koko NHL-kauden jälkeen, playoffeen jälkeen, niin sittenhän helposti menisi sille Stanley Cup-voittajalle tai finaalijoukkueelle, niin menisi ne kaikki palkinnot käytännössä. Niin silleen mä kyllä tykkään niistä runkosarjasta. Ja mä tykkään, että runkosarjallakin on jotain arvoa sit noitten osalta, mutta... Se on ihan totta, ei noin yksilöpalkinnot, niin ne ei... Conn Smythe on ainoa, joka ottaa ne playoffit mukaan. Tutia vaan. On kyllä jotenkin tympeä pelityyli vihulla. Äsken kiinni tähän. Ei pääse. Mäkin osaan puolustaa keskusta. Ei oo tilaa täällä. Just näin. Yes sir. Mitä mieltä te ootte tosta? Toi on mielestäni ihan mielenkiintoinen. Pitäisikö NHL:n palkinnot, tai vaikka liigapalkinnotkin äänestää playoffien jälkeen, eikä runkosarjan jälkeen? Itse en ole jaksanut katsoa MM-kisoja moneen vuoteen. Järjestettäisiin vaikka joka toinen tai kolmas vuosi, kun sais oikeasti hyviä pelaajia mukaan. Niin, no... Samaa mieltä. Ja mut hei, me puhuttiin äsken liigasta, niin ihan nopea MTV-mainos tähän vielä. Deskistä löydätte ton Sport 20 alekoodin 2 kuukauden MTV Katsomo Plus urheilutilaukselle. Se on tän kuun loppuun mennessä voimassa. Eli jos haluatte seuraa liigaa, mitä näette vaan katsomosta MTVn kautta, niin Sport 20 koodilla 20 pinnaa 2 kuukauden tilauksesta. Saatte tällä hetkellä. Ja se on nyt tämän kuukauden loppuun nimenomaan nyt vielä voimassa. Okei, mä katon täältä. Mä itse asiassa tämän liven jälkeen lapsenhoitohommiin. Mulla on tänään skidihoito vastuu ja sit laitetaan 6:30 siihen Espoo S ja katsotaan haettaisiko pisteet. Pisteet Porista. Mitä luulet, kuka NHL-joukkue voittaa Stanley Cupin? En mä oo sit Torontosta väistämässä. Joo, jengi nauraa. Se oli mun kauden avausveto, eikä se tässä vaiheessa vielä kautta käyn. Ja Matthews. Kattokaa nyt sitä. Ei sokeli paino. Nylander ei laita. Mitä sä et laitan yli? Hienoa. Ja tiivis paketti. On tiivis. Ja Morgan Riley. Onko Riley ja Matthews 2? Vasta hyökkäys. Ja Matthews! Ai. Siis vitsi mun. Rupää kehos kihelmöimään aina kun Matthews tekee häkin hädän. On se isältä. Laitetaanko tää vähän? Se ei oo kyllä laina, mutta... Kenellä NHL-joukkueella on mielestäsi huonoin ykkösmaalivahti? Loistava kysymys. Chatti, kellä NHL-joukkueella on huonoin ykkösmaalivahti? Tosi mielenkiintoinen. Kukas se vois olla? Ja John Tavares. Pikku toimitus sieltä niin. Huonoin ykkönen. Kyllä niin kun... No ei oo. Kyllä mä sanoin jopa, että Edmonton Oilers. Uskalla vastaa tohon itekin. En mä nyt nopeasti keksi, että jos käydään NHL-joukkueet läpi, että ottaisinko mä jonkun... Onks oikeesti sit joku huonompi kuin toi Skinner? Mut Skinnerinkin kanssa ollaan menty 2 Stanley Cup-finaaliin. Mut olisiko siinä jengissä sitten mennyt muutkin NHL-starterit? Ehkä olis. Kyllä mä vastaan Edmontonin joo. Tohon noin. Dax on villi vasta. Siis Dostalan on aivan tikissä. Mikä tää No Toronto ei todellakaan. Siis Stolarsan on ihan tykki. Ja Vollikin. Mä sanoisin, että Torontolla on 2 ihan niinku jees. Ei NHL:n parhaita, mutta semmosia... Laittaisin Stolarsin siihen NHL:n puoleen väliin ja Volli suht samaa. Vähän alemmas. Kyllä se on tuo Vegas. Mä en voi sanoa tuolta. Mä en voi sanoa, että Aiden Hill kuuluu tohon.
Hillikin tulee todennäköisesti olemaan taas Kanadan siinä olympiajengessä. Pari vuotta sitten voitti Stanley Cupin. En voi laittaa Vegasia tuohon. Kenellä on paras veska? No mennään toiseen suuntaan. Kukaan teemme jos NHL paras maalivahti? Tää nyt on... Tuntuu, että kaikilla tähän eri vastaus. Mun mielestä se on Shesterkin. Ihan mun omat silmätestiltä. Niin mä en ottais ketään mieluummin maaliin kuin Shesterkin. Niin. Ja sekin on suorittanut aina kun päässyt playoffeihin. Vasilevski on toinen. Ja playoff näytöt Bobby. Siis noi venäläiset veskarit on jotenkin ihan käsittämättömiä tällä hetkellä. Kolme minä kellossa. Pidetään sitä 0. On tiukka puolustus. Tokaa nyt. Kaveri pääsee. Matthewsille. Joo, ei saa päästä vetolle. Onko UPL? Georgiev. MP Jesper Wallstedt. 8 peliä, torjuntaprosentti 93,5 ja 3-0 peliä. Wallstedt on pelannut hemmetin hyvin. Ja muutenkin niin kuin noin nuoremmat veskarit. Siellä on muutamia muitakin, jotka vähän noussut. Spencer Knight on ollut helvetin hyvä. Just Wallstedt. Toi on vielä niin pieni otanta toi 8 matsia. Et en mä halua Wallstediikaan liikaa hypättää. Samalla lailla Leevi Meriläinen torjui viime vuonna. Ei nyt ehkä ihan samalla tilastoilla, mutta kuitenkin, että se on niinku... tosi pieni otanta NHL vielä toi 8 peli. Yli. Ai vitsi, kun päässyt. Teetkö 25H Liven Bea Pro-osasta erikseen videon? Ei, kyllä se... Ehkä 25H Livestä tulee sitten joku erillinen kooste, vaan niinku koko livestä, mutta... Joo, ei tuu mitään yksittäistä Bea Pro-videota. Ootko kattonut Toronton pelejä tällä kaudella? Highlightit mä seuraan. En yhtään kokonaista peliä ole ehtinyt vielä katsomaan. Toronto on siitäkin paska jengi, että ne ei oo saatana... ikinä primetimeissa. NHL, hei. Toronto primetimea nyt. Mä liiankin halus katsoa. Ari. Mut joo, kyllä mä oon niinku... Se mitä mä oon seurannut Torontoon vuosia. Highlightit runkosarjassa, muutama kokonainen matsi, sitten playoffit koko matsi. Alright, hei. Oisko yksi peli vielä? Yksi peli vielä tähän live. Katsotaan vielä viimeiset kyssärit täältä. Mä katson, onks mulla itelkään jotain, mistä mä haluaisin jutella. No niin, no itse asiassa tästä me ei ole vielä juteltu. Siis toi NHL:n niinku häntä tällä hetkellä. Siis Nashville ihan sekasi. Calgary, St. Louis, Vancouver. Onks tuolta kukaan nousemassa? Tällä hetkellä oli NRS 4 niinku selkeästi huonoimpaa joukkuetilastoita. Toronto oli siinä 5. sitten, mutta se rupesi olla jo vähän siinä yläpuolella. Mutta Nashville, Calgary, St. Louis, Vancouver. Siinä oli niinku NHL häntä tällä hetkellä. Onks joku noista nousemassa? Vai jääkö sinne? Mun mielestä Nashville liian vanha, Calgary. Vaikea nähdä, että Calgary nousisi. Vancouveriin mä uskoisin kyllä. Sielläkin on aina loukkeen. Tuntuu, että Vancouverissa aina loukkeen niinku vaikeuksia. Alright, vielä viimeinen peli tähän liveen. Hei. Kerran kun se Toronto on nyt siinä thumbnailissa ja Toronto oli vähän niinku tän liven se eka aihe, ykkösaihe, niin pelataan Toronto. Mulla on hyvä fiilis. Matthewsilla vähän kiekkoa pussiin. Oot maailman paras NR-pelaaja mun mielestä. Kiitos paljon. Et oo tosi fani, jos et katso kaikkia pelejä. No niin justi. Kuinka moni teistä kattoo joka ikisen matsin? Runkosarjaa. Oi. Sen kun teette, niin sitten ootte kyllä. Ootte parempia faneja kuin minä, myönnän. Jos joka yö herätte kattoo 82 kertaa vuodessa matsia. Mitä lätkäsisältöä Eki itse kuluttaa? Kyllä mä rakastan siis Hockey Philosophy YouTubessa, tekee niitä viikkokoosteita NRissä. Ne on ihan loistavia. Sitten NHL highlightit totta kai tulee kulutettua. Podcasteja osalta, niin
Urheilukästi. Sitten... No ei tällä hetkellä oikein, niin sit loppujen lopuksi muuta. Et Sportsnetin kaikki analyysivideot mä aina katon tuben puolelta. Mutta ei niinku... Ja sit se hokifilosofi just. Mutta ei, siinäpä ne aika lailla on urheilukästi. No podcastia kuuntelu. Ei. Suomen ykkössentteri olympialaisissa. Kyllä se on Sebbe Aho. Suomella on hyvät sentterit olympialaisia, vaikka ei olekaan Barkovi ja Nylander. Ja Nylander ei painu. Otas joku tsekkiläinen kaveri vastasi. Ei pääse siitä. Ei pääse. Pittsburgh vastasi. Miksi mä muuten sanoin, että on tsekkiläinen? En mä tiedä. Jotenkin tosta nimestä jotenkin tuli semmoinen tsekkiläinen vibo. Eihän tää välttämättä ole edes. Tuossa tohon Pavarekselle. Ekille oma lätkäaiheinen podcasti. En mä usko, että musta on podcasti. Mun puhetyyli on liian sekava. Mun aivot menee asiasta toiseen liian nopeasti. Mä en usko, että musta olisi pitää podcasti. Mun pitäisi olla tosi tietty semmonen ajon lista, mitä mä niinku meen niinku tälleen. Ei se tulisi luonnostaan itelle. Nää livet on ihan loistavat. Mä voin tiedätkö pelaa tässä samalla ja sit höpötellä teidän kanssa. Nää on tosi... Tämähän tulee olemaan... Ei tää mikään podcasti oo, mutta tää tulee olemaan vähän tämmönen podcast-tyyppinen tää Guana-live. Näistä mä kuitenkin puhun tosi paljon. Ja ei teidän silleen tarvii edes nähdä tätä peliä, että pystytte niinku periaatteessa kuuntelemaan tätä. Tää on ehkä se lähin foorumi, missä mä tuun tekemään podcastia. Tästä tohon noin. Olipa huono syöttö, nyt otetaan tohon noin. Ja no. Kiire on, loistava. Otetaan kolmas ketju ja kolmas pakkipari. Sitten mennään toiseen suuntaan ja kuka tekee sen ensimmäisen? Onko Max Dome? Meneehän tää podista. Nimenomaan. Ja tää on tosi hyvä, kun te heitätte mulle noita kysymyksiä, mihin voi vastaa. Ja just näin. Mut joo, hei, toivottavasti olette tykännyt tästä formaatista. Ja jos tykkäätte, niin sanokaa tosiaan chatissa ja sanokaa sit liven jälkeen kommenteissa, niin tiedät, että jengi tykkää. Totta kai katselukerroista tykkäyksistäkin näkee sit tosi hyvin, miten jengi tästä dikkaa. Mutta joo, tätä mä ajattelin siis joka tiistai jatkossa. Vähän niinku Bia Pro franchise ja sitten tämä. Bia Pros ja franchisessahan on se, että siinä keskitytään niin paljon siihen peliin, niin menee tosi paljon niinku, ei siinä ole oikein aikaa jutella niinku random aiheesta tälleen. Niin mä ajattelin, että tää on hyvä, että pelaa vähän onlinea. Pysyy itellä tää NR-tatsi. Olisi se noloa, jos entinen NRin maailmanmestari, niin... Eihän siinä menisi pitkään, kun pelaa Bia Proita franchise, jos osas pelaa ollenkaan, niin pääsee itse pelaamaan. Ja... Vähän tämmöstä IRL hokitolkkia tai mitä ikinä teillä tulee kysymyksiin. Mä nyt voin puhua mistä vaan. Totta kai pääaihekanavalla jää kiekko. Otetaan tuonne noin naisille. Olisiko vetoa vaan? Lähettiin kokeilemaan, jos kimpoisi jostain tuolta noin. Hyvä formaatti. Noniin, loistava. Hyvä kuulla. Joo, hokifilosofi, siis ne sen viikon recapit, mitä se tekee, on mielestäni aivan loistavia. Vaikka jos et ole kerennyt vaikka kyseisellä viikolla katsoa paljon hokia, niin sit hokifilosofin viikon recappi, niin oot aika hyvin kyllä kärryillä, mitä on tapahtunut. Nyt. Riley. Tavares. Ja vetää tolppaa. Hieno. Hyvä on. Vaha kumpa jupon. Saada se maali vielä tähän erään. Okei, mitäs siellä onko seuraavia kysymyksiä? Vois vielä. MP Yzerplan ja Detroit. Veikkaan, että... Nyt pitää katsoa, että menet. Veikkaan, että jää taas ulos pudotuspeleistä. No mikä on suunta Detroitilla? Tää olisi mun vastakysymys. Mitä Yzerman hakee siellä? Musta on tosi outoa. Siellä on niinku ihan jees nuoria pelaajia, mutta sit siellä on samaan aikaan Yzerplan. Ei tässä semmoista niinku selkeät rebuildia, että se sainaa näitä se vanhempia pelaajia. Koppi ja kumppaneet, Gibson tuli just sisään. Vähän niinku isommilla diileillä. Mitä siellä niinku haetaan? Detroit on tällä hetkellä miksi niinku nuorempia pelaajia, sit siellä on noit pari noit kokeneita äijä, ja sit siellä on se Larkin ja Raymondi. Pelaajia, jotka käytännössä niinku ansaitsis pelaa pudotuspeleissä. Se on mulle tällä hetkellä tosi väliinputoja jengi. Mä en näe sitä suuntaa, mikä Detroitissa on. Detroit on just tällä hetkellä jengi, joka ehkä pääsee playoffeihin, ehkä ei. Max ekalla rundilla ulos, tiiäks?
En mä nyt sano, että Detroitin pitäisi mennä full rebuildi enää tässä vaiheessa. Niillähän on suht hyviä pelaajia ja hyvin junnui pellikat ja kumppanit. Ja... ihan jees runko. William Nylander. Ne tarvis jotain ekstra. Eki, ootko koskaan kattonut mitään NHL-peliä tallenteena? Siis pudotuspelejähän, Toronton playoff-pelejä. Siis Toronton playoffithan mä katon. Ja mä katon niitä monesti niinku aamulla. Aamulla tulospiilosta. Sehän on ihan mun lempihomma NHL:n playoff-aikaa, niin ottaa Toronto playoff-peli, jos mä en oo jaksanut valvoa, niin ottaa se aamulla tohon noin. Se kattoo jossain tunti vartis läpi. Skippaat ne erätauot. Pikku aamupala tohon, se on ihan super jees. Kattokaa, kun se Matthews ottaa tosta noin. Ottaa tosta Dodragi. Huhhuh. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Okei, nyt tuli kysymys, mihin mä en vastaa. Rupesin jo okei. Kerro rehellisesti Matthewsin formista, niin että oot objektiivinen. No siis, tällä kaudella niin nopeus on hidastunut. Ja viime kaudella kanssa. Mun mielestä varmaan eniten johtuu niistä slowkeista, että... Mut Matthews pelaa semmoista perushyvää peliä, nyt kun se on ollut terveenä. 9 maali 17 peliä, johtaa Torontoa plus-miinuksessa. Rytmittää peliä ihan helvetin hyvin. Ei siinä on niinku... Ei se nyt oo siinä sen 70 maalin formissa, mut... Se on tällä hetkellä semmonen hyvä, vähän yli piste per peli. 2 suunnan sentteri. Tästä on noin. Ja Knaissi. Ei laita. Ja pöksit. Ja ripari sisään. Kuka on NHL:n paras valmentaja? No kyllä se on pakko olla Paul Maurice tällä hetkellä. 2 kannua putkeen, niin ei voi muuta sanoa. Vai 2-0 johto tähän. Ei pääse. Arja. Just näin. Ekman Larsson, Maselli. Mielenkiintoista kans tulee olemaan toi Suomen olympiajoukkueesta, että pääseekö joku Maselli sinne. Se rupeaa olemaan niin rajatapaus jo. Mä luulen, että Maselli jopa vois päästä, koska Patehan sinne nyt ei oo tulossa enää. Niin. Mä mietin sitä Suomen Four Nations-nippua, että siitä putoaa pois Barkov, Laine hyökkäyksestä, että ketä tulee tilalla. Oliver Kapanenkin ihan mahdollinen. Mä ehkä jopa ottaisin sen Masellisiin. I don't know. Tässä varmaan tarkemmin katsoa sitä paperilla, mutta tälleen niinku ajatuksen tasolla. Niin. En mä oikein keksi kenet muutkaan. Oliver Kapane. Mahdollinen. En ottais, ei riitä. Luulekko? No Kapanen on ollut formissa tällä kaudella. Formin perusteella joo, Kapanen sisään. Ja Domi. Takis. Ei vitsi, mä yritin syöttää. Kenet chatti ottais? Barkovin ja ton Paten tilalle olympialaisen. Jos puhutaan nyt siitä Four Nations-nipusta. Ketä siihen tulee tilalle? Eihän Tolvanen pelannut Four Nations, siis Tolvanen on kans joo. Karlo, aika kiva haku. Muuten vaan maalin peli pitää katsoa, että tää vihu ei nyt pääse yllättämään. Ja Joshua, rystyt sisään vaan. Just näin. Joshua. Puljujärvi, oho. Kapanen ja Nymani. Kapanen ja Nyman on aika hyvä haku, mä tykkään noista. Vähän nuorempaa jää sisään. Kapanen, Tolvanen. Innala. Ei kellään hyökkäillä eritä Euroopasta. Pakistoon ehkä. Euroopasta mahtuisi pelaajia. Nyman on kyllä kova. Mä dikkaan Nymanista. Hienon näköistä. Vesalainen. Noniin.
Hifki-logolla tullaan sanoa Vesanlaista. Ei se nyt pelakkaan Hifkis enää, mutta kuitenkin Hifkilase. Jimi Rönkkänen. Oisko Jimi Rönkkänen olympialaisiin? Let's go, you. Let's go, baby. Hieno. No. Laita nyt peliä, sä verran laittaa peliä. Matthews ei tuu tekee kertaakaan yli 55 maalia ilman Marreri. Vitsi, jengi yrittää triggerää mua näillä Matthews-jutuilla. Oisko Vatanen? Ei Samil riitä olympialaisiin. En näe enää. En ottais. Pitäisi ihan ajatuksella katsoa, että ketä ottais sinne olympialaisiin. Niinku pakistoon, mutta kyllä mä aika lailla sen Four Nations pakiston näen siinä, sit vaan Heiskanen mukaan. En mä ehkä ite ottais Euroopasta pakkia siihen. Aika Mario. Se Mikko Lehtonen on ehkä. Jos jonkun kiekollisen haluu. Tai no oisko se Vatanen sitten? Periaatteessa sitä kiekollista osaamista kyllä tarvis. Se oli niin hirveä, että se Suomen kiekollinen peli Four Nations, siis niinku pakeilta nimenomaan, joka nyt oli odotettu tietenkin. Heiskanen vaan jäälle 40 minuuttia pelissä. Se. Joo, hyvä. Inhokki jengi. Kenet sieltä ottaisi Torontoon? Okei. Mielenkiintoinen kysymys. Ei mulla ole mitään selkeetä. Kyllä mä sanon, että yleisesti Islanders ja toi Chicagon kaksingi, mistä mä en oo tykännyt. Tykännyt yleisesti Columbus kanssa. Eiku Uta tällä hetkellä. Ei sytytä muuten yhtään. Mammut on kyllä sytyttävä nimi, mutta otetaan Uta ja mä otan sieltä Clayton Kellerin Torontoon. Mitch Marnerin saappaisi. Nice. Matthews. Vitsi kun mä sanon kämmenen. Ei meillä ole liikaa nyt raitin pakkeja. Niin totta. Ei itse asiassa toi Vatanen ei oo kauhean kaukaa haettu. Kun mä rupesin miettimään tätä asiaa tarkemmin. Oot oikeassa. Mut en mä haluis ottaa pelaajaa vaan sen takia jengiin, koska se on raitti. Ymmärrättekö? Ja sen pitäisi olla jotain muutakin. Mut kyllä mä oon siitä huolissani, että meillä ei oo olympialaisiin. Meillä ei oo yhtään raitin pelaajaa ylivoimalle. Oikeesti. Kuka pelaa meillä raittia YV:llä? Ei meillä oo ketään. Meillä on pakko olla 5 lefti YV. Paten mä olisin ottanut jengiin ihan vaan sen YV:n takia jo pelkästään. Mut jos ei oo Patee, niin ei. Se on 5 lefti YV:lle ja that's it. Onko harmia? Jolle ykkösyyveellä laukoja paikalle, huhhuh. No siis Armia on objektiivisesti meidän paras raiti hyökkääjä tällä hetkellä. Eikö Pate ole olympialaisessa? Sillähän on nyt se loukki. En mä usko, että se pääsee olympiajengiin. Vaikka se olisikin pelikunnossa olympialaisessa, niin onko sillä pelitatsi yhtään tulla jengiin? Mikke käänny raitiksi. Come on. Jori Lehterä. Ei Jorille ole käyttö. Niin, no Oliver Kapanen raitti, joo. Onks Oliver Kapanen meidän ykkös sniperi ylivoimalla? YV:llä ne kätisyydet on nimittäin tärkeitä. Se on kyllä, sulla on se raitin laukoja uhka siellä toisella puolella. Se on kyllä jännä, miten aina tuntuu, kun mennään isoihin turnauksiin, niin Suomella on joku niinku selkeä aukko, tiiäksä, jengissä. Nytkin on NS se kultainen sukupolvi ensimmäistä kertaa olympialaisessa. Mut silti. Meillä ei ole ihan samantasoista veskaria, mitä on niinku parhaimmillaan ollut. Mä tykkään Sadoksesta Henkko tosi paljon, mutta ei ole samaa tasoa, mitä Rinne ja Raski oli aikoinaan. Kipperit, kumppanit. Ja pakisto on heikko. Pakisto on heikko. Ja 0 raitin oikeasti kärkiäjiä. Se on. Mutta on talenttia jengissä.
Suomen sentteri osasto pystyy kyllä matchaa olympialaisissa ihan keneen tahansa. Jopa ilman Barkovia. Siis Aho, Hintz, Lundeli. Tuokaa kuka vaan. Pulkkinen. Pulkkisella olisi vetokunni. Hyvä save. Monen minuutin eri pelaat. Tää on online-pelejä. Onks nää 3 minuutin eriä? Ekimaali. Oi. Chatti huutas 1 kiinni. Tilaajat häviäis Kanadaa vastaan, kaikki menee. Laitas rystyltä. Aika kiva passi. Mitä mä nyt saattaa kiekkoa tonne uuniin? Onks Marrenin paita tullut jo postissa? Ei! Luki, että delivery 1. joulukuuta-6. joulukuuta. Että se pitäis tulla tässä ihan lähiaikaan. Turnauksen huonoin keskikasti ilman Barkovia. Ai, Suomen sentteriosasta. Niin, no se on just vähän mihin vertaa. Hyvä save. Ei me senttereihin hävitä. Sentteri on meidän vahvi osa. Sentteri on silti, vaikka sä sanot noin, niin sentteri on silti Suomen vahvi osa peliä. Hieno. 2 minuuttia. Se on jännä, mitä Suomella on niin paljon hyviä senttereitä. Veskareita tarvitaan. Siis missä... Nyt niinku Saroksen jälkeen sitten. Kuka tulee olemaan seuraavat 3 suomalaista ykkösveskaria NHL:ssä? Kun mulla ei tule ketään mieleen kuin Petteri Rimpinen, joka voisi olla. Onko siellä ketään tulossa? Matinpalon raitti, joo. Kyllä Matinpalo on jengissä, ehdottomasti. Matinpalon pitää olla jengissä. Ei Eki pystyisi torjumaan parhaimpia maita vastaan maalissa. No eihä. Ei kun nollaisin Connor McDavidin 100/100. Striimaatko olympiapelit tubessa? Joo, kyllä ne kisastudioon tulee tänne. Mutta eihän niitä saa näyttää. Että kisastudiona. Se mitä ennenkin ollaan livetetty. Hieno. Silloin vaan viime vuonna Twitchin puolella, niin Four Nationsit, niin tänä vuonna tulee YouTubeen samalla lailla. Hieno. Mitä mieltä uudesta liigasta? Riippuu formaatista. Mä haluan siitä nähdä sen 10-10. Tai 12-10. Mä haluan nähdä 2 ammattitason sarjaa. Ja mun mielestä molemmat sarjat pitää pieninä, että se on mahdollista Suomessa. Viblokkeja 22 sekuntia. En nyt suleta tätä peliä enää. Mut hei, live on lähenemässä loppuun. Hyvä keskustelu tänään. Oli hauskaa. Tosiaan kertokaa mitä olitte mieltä ja kaikki pelit voitenkin, niin sekin on mukava. Ylipäätään niinku aika pienimaalisia otteluita tuli tästä näin kun pelasin, mutta eihän siinä kun voittaa, niin sehän on se tärkeä. Ekissä on maalivahtien tulevaisuus. Come on! Let's go! 2030 NRY. 10 ei tule tapahtumaan. Tuskin tulee, mutta se on oma toive. Viimeinen kysymys chatille. Ihan minuutis vastaatte vaan. Mikä formaatti liigaa? 10-10, 12-10, 14-10? Vai joku muu? Mitä te haluatte nähdä? Mä haluan vielä tähän mielipiteet, koska seuraavalla viikolla, kun me pidetään tää live, niin on jo todennäköisesti tullut jotain infoa sitten siihen liittyen, niin tulee varmaan olemaan iso keskusteluaihe. Mä olisin ihan tyytyväinen 12-10 kyllä. Itse toivoisin sitä 10-10, niin sais mahdollisimman kilpailulliset sarjat molempiin, mutta 12-10 olisi ihan jees. Jos se menee 14-10 plus, niin mä en jotenkin dikkais itse siitä. Rimpinen, Saarinen, Härkönen, näitä tulee, kun molareit miettii. Niin. Mä en tiedä, näeks mä niitä NHL:ssä. Rimpisen mä näen, mutta Saarinen, niin. Ehkä. Pitkä on tie. Okei, 12-10 on selkeästi chatin suosikki. Mut hei, ensimmäinen NHL 26 Q&A live. Toivottavasti tykkäsitte. Ensi viikon tiistaina.
jengi vaikutti tykkäävän. Ensi viikon tiistaina sama juttu. Jatketaan tällä ja huomenna sitten franchise live. Mutta ei mulla tähän muuta. Hyvä. Kiitos kun katsotte. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Hyvää lopputiistaita kaikille. Mä menen hoitaa tossa kidin ja syömään vähän pastaa. Nauttia loppuillasta. Nauttikaa tekin. Yes. Kiitti ja mär.